koronakaranteenista ja kaikesta tästä yhteiskuntaamme ravistelevasta epävarmuudesta huolimatta, niin tai ehkäpä juuri sen takia on näinä aikoina hyvä pitää siitä omasta fyysisestä kondiksestaan huolta. Ja totta kai kun liikuntaa harrastetaan ja lihaksia harjoitetaan, niin on syytä myöskin muistaa, että se lisäravinnepuoli myöskin näyttelee sen tärkeitä roolia. Ne parhaat lisäravinteethan totta kai saat tilattua osoitteesta bodikauppa.fi. Ja kun käytät checkoutissa eli kassalla koodia RENNE10, niin napsahtaa sitä kaikista normaalihintaisista tuotteista 10% alennus, eli näin sitten tuet sekä kotimaista verkkokauppaa, lisäravinnekauppaa, että myöskin tätä podcastia, joten mikä sen makeampaa. Mutta mennäänpä tämän päivän vieraaseen, nimittäin täällä karanteenikeskuksessa, Kallion karanteenikeskuksessa tiukat biologiset puhdistusvaiheet on läpäissyt Matti Kasi. Boom, what up. Mahtavaa, että äijä pääsi paikalle lyhyellä varoitusajalla. Kyllä, kyllä. Kuunnellut paljon äijä podcastia, niin siitä tullut. Nukuit pommiin. Ihan perinteiseen tyyliin. Kaikki, jotka on ollut munkaan jossain tekemisessä tässä vuosien aikana, niin tietää, että tämä kuuluu vaan asiaan. No, siis sanotaanko ihan suoraan, että mä en edes laittanut tätä studioa pystyyn vielä niin kuin tätä kahdeksi, kun mä ajattelin, että sä oot kuitenkin vähintään myöhässä, tai sit sä teet oharit, mutta olit vaan myöhässä. Musta tuntuu, että se on niin kuin Suomi-rappari, joka on vakio, tietysti. Ei tarvii miettiä sen enempää. Ei, mutta se ei ole mitään, se on muuten aika hauska, mä haluaisin sanoa äijälle, että kun se on hauska, kun jengi kelaa sen silleen epäkunnioittavan asian, vaikka se on vaan silleen, I can't help it. Oikein niin. Se on ollut aina. Joo, no, mutta siis mutta sä ymmärrät, että mä oon itse sellainen ihminen, kun mä oon aina ajoissa, niin mulla menee, tiedätkö, mulla menee patajumiin ihan vitu helposti. Mä huomasin. Mä huomasin. Et sä nähnyt, mä pelin pokeri. Viesteistä pelkästään. Skarppaa jäbä taas tulla. Älä. Faja kertoo. No joo, mutta ei mitään, ollaan. Sanot siis, jos Matti Kasi on ihmisille jostain tuttu, niin se on varmastikin yhteystä nimeltä Töölön Ketterä. Kyllä, siitä ainakin. Töölön Ketterä, jonka ansioksi voidaan sanoa, että te, ja nyt mä käytän semmoista määritelmää, joka varmasti saa kaikenlaiset ihmiset reppimään persereikä saakin, te toitte grimein Suomeen. Ei, toi on väärin. Totta kai se on väärin, mutta mä halusin vaan sanoa se. Koska provokaatio. Niin te teitte siitä kuitenkin niin kuin, joo, ai Sebrolistiksi teki jonkun grimein joskus, vittu, oikeasti kuka sitä on Helsingin ulkopuolelle kuullut? No ei, niin. Kärjistän. Voi sanoa näin, että mainstreamia ainakin, sillä että jokainen teinityttö ainakin tietää, mikä grime on. Niin, että olitte sitä kuitenkin niin kuin ensimmäinen, joka ikään kuin pääsi levylle, mutta ainakin radioa esittämään sitä suomeksi. No näin voisi sanoa varmaan. Eihän sillä ihan hirveästi niin kuin grimein julkaisuja esimerkiksi niiden puolesta, ketkä sen on aloittanut, niin ollut ennen sitä. Mutta mä haluan liikaa takertua myöskään siihen, koska tätä keskustelua on viime aikoina käyty tuolla aika paljon. Niin, tätä grime-keskustelua. Niin, ei, mutta mun mielestä on siis kiinnostava vaan, koska siis mua niinku kiinnostaa se genre ja tavallaan niinku itse tietysti, meillähän on silleen, sä oot mitä, 25. Ja mä oon niinku, täytän 44, eli tavallaan me katsotaan sitä asiaa ehkä vähän niinku eri sukupolven valosta, koska esimerkiksi silloin 2000-luvun alussa, kun esimerkiksi tämä Jammer, joka on koko tuon genren ehkä niin kuin tämmöisiä legendoja on käynyt Suomessa, niin se on tullut silloin vielä aika nuori. Joo, kyllä, en mä ole silloinkin kuullutkaan siitä asiasta. Että mulle se on tullut joskus 2015 vasta niin kuin isommin. Ikään kuin se on toisessa aallossa, niin se on se ensimmäinen aalto 2000-luvun alussa, ja jotenkin mä muistan silloin itse törmänneeni, että tämä esimerkiksi Horse Attack Squad, niillä olisi jotain juttuja ollut jo joskus silloin. Joo. Jos en ihan väärin muista niitä niin sanotun ensimmäisen aallon aikaan, he olisi tehnyt jotain. Joo, kyllä, ja niillä on ollut fiilistelyä, ja sitten sen lisäksi esimerkiksi vaikka nämä Dedo, Evil Stir ja Gridlock ja kaikki nämä, nyt on tietysti tehnyt paljon duunia sen, että shoutoutit niillekin. Niin, mutta mä väittäisin kuitenkin semmoista tyylipuhdasta niin kuin brittigrimea siinä semmoisessa just tämmöisessä Wiley, Dizzy, Keino-tyyppisessä, se miten se mun korva ja silmä se genre määrittyy, niin musta Töölön Ketterän nämä ekat julkaisut oli niinku ehkä selkeimmin juuri sitä soundia. Joku Kiska kiinni, niin sehän on ihan totaalinen tämmöinen niinku grimy hitti by numbers, niin sanotusti. Siis hyvällä tavalla. Kyllä. Siis levymuodos, kyllä näin. Niin, että tietysti siinä on kaikki ne radio- ja live-kulmat ja bä tälleen näin. Mutta joo, siinä mielessä kyllä. Sä et voi kuvitella sitä määrää, mitä sitä paskaa on joutunut kuulemaan silloin, kun tuli tämä Yle X-artikkeli, mikä oli silleen, että Töölön Ketterä toi grimy Suomeen. Niin silloinhan se alkoi, sen niinku koko myrsky lähti, tiedät, semmoinen silleen, että
olisi tehnyt mieli melkein laittaa maili oikeastaan, että no ei ne sen ihan noinkaan ole, mutta tavallaan mitä, ei se ole mun asia, tiedätkö? Niin, eikö kuitenkin tavallaan... Mutta sä tiedät kaiken tosta, että kun media se kertoo jollain tietyn tapaa, jengi ottaa sen niin kuin saisit sanonut sen, vaikka se ei ole sun suusta, tiedätkö? Just näin, just näin, ja klikkiotsikkoon haetaan ja haetaan semmoista raflaavaa. Ja haastavaa, kyllä. Niin, niin. Ja mun mielestä tuossa niin kuin... Se on jotenkin jännä, että miten se herättääkin niin paljon semmoista vääntöä ja kääntöä. Ja miten ihmiset... Esimerkiksi mä näin sen jonkun semmoisen Ylen tota dokumentin, missä olitte te siinä ja toi handshaking olitte siinä. Ja sitten oli tota, tämä Horse Attack Squad. Ja niitäkin heidän puheestaan painosti tosi semmoinen... Niin kuin, epäkunnioitus. Joo, mutta siis se kohtaa. Ja niin kuin tavallaan se, että joo, että ne, okei, heillä on se oma juttunsa, mutta tavallaan se, että siinä on jätkät, niin kuin jotkut hevosmaskit päässä, niin uskon, että vittu olisi omilla naamoillaan siinä. Se on fakta, mutta mä oon ja myös niitä äijäkään. Esimerkiksi joku tuli sanoa mua kusipääksi, jossa telkkäsi joku hevosmaski päässä, niin kyllä mun ajatus olisi vasta, että toi maski vittu pois. Eikö vaan, mutta kyllä mä tavallaan aloitin myös sen, kun mä heitin no, heti aluksi, tiedätkö, niille aina siitä, että no ei äijät edes pysty entä omalla naamalla näitä juttuja, tiedätkö, mutta mä oon itse äijien kanssa myös tiedätkö, käynyt sille, tiedätkö, sille privaston keskustelun tai ainakin osan heidän kanssa ja sillä ja kaikki on cool, että me ollaan sovittu, että tämä on vaan nyt part of the act nyt tästä eteenpäin. Mutta siinä dokkarissa oli kyllä tosi veemmäinen se, että kun mä olin silleen itse jotenkin kelasin, että mä haippaan niitä aika paljon. Ja sitten kun mä katsoin, sen, niin kun mä sain siinä draftin, niin mä katsoin, että oli laitettu, niin kun, että mä haippaan niitä ja sitten seuraava kuva on niistä dissaamassa mua. Mä olin, että come on! Mutta sä näytit isommat ihmiseltä. Sä näytit, se oli the bigger man. Mistä siis tuolla on sun niin kuin kiinnostus tähän? Tai siis mikä... Pikkusen takaspäin. Joo. Me puhutaan nyt tämmöisestä musiikkikentästä kuin grime. Joo. Ja se voi olla monelle edelleenkin vähän semmoinen, että no, mitä vittua se on? Miten sä määrität? Se on niche genre, joka se on sillä, no se on alun perin tavallaan konemusakulttuurista kuitenkin tullut tavallaan lähtö, siis se koko genre ja siihen on sit niin kun, aika moni sanoo, että se on niin kun nopeat, aggressiiviset räppiä, mutta räppin kanssa sillä ei loppareissa ole mitään tekemistä, koska tota, se on energialtaan tosi erilaiset kuin räppi. Ja no mutta tavallaan on aina niin kuin... ollut niin kuin räppiäkin monella energiatasolla. Niin kyllä, mutta tavallaan että se liittyy enemmän semmoiseen, niin että kun konemusaseteissa on ollut MC-tä, niin sitten siihen tavallaan päälle otetaan jengiä sylkeä. Ja... Ehkä tämmöistä niin kuin drum and bass, junkkakulttuurista. Junkka ja garage, sieltä se on tavallaan tullut. Ja ne on kuitenkin tosi sellaisia UK-keskeisiä genrejä, että se tavallaan en ihmettele, jos kuulija ei välttämättä tiedä ihan tasatarkkaan, mistä siinä puhutaan, mutta sitten voikin kuunnella mun radio-ohjelmaa tota, joka lauantai tuolla Yle X:llä. Kyllä. Erittäin hyvä ohjelma muuten, suosittelen lämpimästi. Todella monipuolisesti. Monipuolisesti tota, nimenomaan. Voisin sanoa, että se on aikamoinen tämmöinen anglofiilin tota, runkkujuhla, koska se on aika paljon nimenomaan brittimussaa. Kyllä siinä on niin käynyt. Kyllä siinä on niin käynyt. Ja siis mä itse tietysti kun olen lämmennyt näistä tämmöisistä nimenomaan niin kuin englantilaisesta tavasta tulkita alakulttuuria ihan lähtien niin kuin modeista, skineista, punkeista, kaikesta tästä, niin myöskin sitten just niin kuin drum and bass, koko tämä 90-luvun reivikulttuuri on aina puhutellut mua, acid house -kulttuuri, kaikki tämä mikä on noussut Briteistä, niin mun silmissä tämä grime on tavallaan vaan jatkumo siitä ja sen takia se on ollut mun mielestä aina hemmetin kiinnostava, tavallaan lähes tulkoon kiinnostavampi kuin esimerkiksi mitä niin kuin jenkkiräppiskene on ollut siihen aikaan 2000-luvun alussa tai vaikka 2000 tässä niin kuin 10-luvun jälkeen. Se on tavallaan vähän löysempää se jenkkihomma mun mielestä aina. Siis mulle se grime on hitannut sillä, että kun mä muistan, että mun mielestä jenkkiräpp oli vaan just löysää, tiedätkö, että jotenkin mä kelasin, että tää vaan kuulostaa kaikki samalta, että silloin kun just oli tullut tavallaan trappi ja kaikki tällainen juttu, niin musta niin kuin Migos ja nämä jutut niin kuin kuulosti vaan kaikki sillä. Tuntui vaan silleen tylsältä saman toistamiselta. Ja sit kun mä kuulin ekaa kertaa niin kuin, silleen oikeasti grimeä, että kyllähän mä niin kuin DJ-hommia oli tehnyt jo ennen sitä, että periaatteessa olisi pitänyt tietää jo kauan ennen. Mutta sit kun mä tavallaan tajusin, että nämä kaksi asiaa voi jotenkin yhdistyä tälleen näin, niin sit se hittasi mulle, että okei, tää on se juttu, mitä mun pitää tehdä. Mitkä oli semmosia ensimmäisiä ikään kuin biisejä, artisteja, mitkä sieltä niin kuin rupesi nousee sulle? No kyllä se on ihan pakko sanoa oikeasti, että kyllä se Skepta oli se, joka sen tiedät, se räjäytti silleen. Ne oli Flows 2015, piti olla Wilin kanssa se setti, ja se oli silleen tavallaan, mikä muutti sen, että sit
Tsemppä T oli kova mun mielestä. Ja totta kai nyt silleen, ja mitä basickeihin tulee, niin kyllä nyt joku Dizzykin aina silleen hitannut. Mutta tavallaan tehnyt tämmöistä niin kuin ikään kuin tutkimusmatkailua sitten sinne 2000-luvun alun juttuihin, sitten myöhemmin ikään kuin sä löysit tämän. Niin joo, mä rakastan sitä, kun sä löydät jonkun uuden genren, ja sä voit vaan sukeltaa sinne sisään, ja sä löydät jonkun ihan uuden tavallaan genren, mistä sä et ole ikinä kuullut yhtäkään artistiin, niin sä voit vaan kaivella niitä levyjä silleen, että löytyy niin kuin 20 vuoden ajalta tavallaan historiaa jostain genrestä. Sama homma mun mielestä punkinkaan oli aina silleen, että kun heavy oli mulle niin kuin skidin niin kuin tavallaan sellainen basic homma, niin sitten kun löysi punkin, niin sitten oli silleen, että okei, täällä on näin paljon musaa, mitä mä en ole ikinä kuullut, ja nämä on niin kuin hittejä omassa genressään. Ja niin, sama just itsekin, kun niin kuin, punkista innostunut, kun niin 90-luvulla, ja tavallaan sitten kun se maailma aukesi, ja se silloin vielä kaikki oli niin vitun hankalaa, kun ei ollut tavallaan nettiä, ja tämmöistä piti levyjen, bändien, josta levyjen kiitoslistoista etsiä, niin kuin, että ketä ne kiittää, tai minkä bändien paitoja niillä on kuvissa päällä, ja tälleen, ja sitä kaikkea sitä 80-luvun niin kuin tavaraa pikkuhiljaa etsiä sineistä, ja noin, niin se oli semmoista makeeta, tiedätkö, kullankaivuutyötä. Eihän se tavallaan muutu miksikään, vaikka se nykyään on helpottunut. Ei. Silti sun täytyy etsiä ne hyvät jutut sen kaiken paskan seasta, mitä siellä niin kuin edelleenkin kuitenkin miettii mitä tahansa genreä, niin suurin on ihan paskaa. Joo, nimenomaan. Ja sillä, sehän niin kuin tuossa on sillä, että kun striimaaminen tuli niin kuin seks jutuksi, niin porukka ajattelee, että, no, että kaikki pääsee näkyviin, mutta nyt kun kaikki pääsee näkyviin, niin kaikki paskaa on myös näkyvillä. Just kun miettii tota grimea ja sitten, ja se on vaikka totakin kamaa, mitä te soitatte Sonin kanssa tuossa teidän ohjelmassa, niin sehän on just sieltä, niin kuin sanottu, että brittipäästä tulee, niin kuin siinä on paljon, soitte paljon junkkaa, paljon drum and bassia, mikä niiden kierro nyt sitten on ja basslinea, mitä mä muuten vittu rakastan, aivan huikeita kamaa. Kova. Ja tietysti garage ja näin, niin missä vaiheessa nämä kaikki jutut on ruvennut sitten löytyä sulle, ja tulee mukaan kuvaa. Sä oot kuitenkin, jos ajatellaan, että sä oot kuitenkin ollut myöskin ihan semmoinen perusräppipääkin jossain vaiheessa. Joo, kyllä. Ja siis se on tullut silleen se grimin kautta sitten, että sit kun on tavallaan päässyt siihen soundimaailmaan ja jotenkin kulttuuriin, niin on oppinut ymmärtää niitä. Että kyllä mä sanoin, että silloin kun me aloitettiin vaikka se radio, niin silloinhan me soitettiin tavallaan niin kuin räppiä ja grimiä niin kuin vaan molempia tavallaan, jotain UK-räppiä ja jenkkiräppiä ja tällä näin. Sitten jossain vaiheessa meidän upea tuottaja Robe oli silleen, että shout out to kyllä, todellakin big up. Niin se sanoi, että okei, nyt alkaa olla liian paljon tämmöisiä biisejä, mitkä soi täällä niin kuin muissakin ohjelmissa, että mä haluan, että soitatte, että jos te olette bassomusohjelma, niin että sä tappakaa ne silti, että sä hommal. Ja sit alettiin niin kuin enemmän kaivelemaan, vaan sinne syvään päätyy ja konemusa päätyy. Mikä on silleen, että kyllä se on niin kuin, mulle silleen suuri intohimo nykyään, mutta et silloin alkuun, niin mä olin eka kyllä silleen, että ekaskin piti opetella soittaa levyjä, niin kuin uudestaan, muutenkin tavallaan vaibaa sitä kulttuuria paljon enemmän. Drum and bass on mulle esimerkiksi, tai junkka niin kuin kumpikin, niin tullut vasta silleen ihan viimeisen parin vuoden aikana. Okay. Se ei mulle ikin, varsinkin koska mä oon niin kuin ollut silloin siinä musa-iässä, just silloin kun niin kuin drum and bass ja dubstep oli niin kuin nolojen juttu, mitä sä puhuttiin, että sä fiilaa silloin, kun tuli Skrilleksit ja kaikki toi niin kuin pörinää, että sä niin kuin energiajuomahajunen soundi. Niin, että tavallaan jotenkin silloinhan drum and bass niin aikoihin, se oli ihan underground. Niin, mutta sitten kun mä meinaan just sitä, että tuli tavallaan niinku poppi, että tuli just niin, kaikki noin niinku Netskait ja kaikki muut tollanen, että silloin siitä tuli paljon melodisempaa ja tälleen, niin se oli mun mielestä just noloa musaa, ja sit se oli jotenkin jäänyt mun päähän pitkäksi aikaa, kunnes mä sit tajusin, että okei, sieltä löytyy oikeesti myös sen niinku syvä pääty ja silleen pimeä ja darkki, tiedät sen soundi. Mä just niinku nauratti, kun te soititte tätä Shy FXin tätä Original Nata biisiä, fiilistä semmoisena klassikkona, ja mä muistan, mä oon käynyt diskoissa silloin, kun se vitun biisi tuli, ja mä tuli ihan karmeen vanhan miehen olla, mutta se on hieno, sehän on vieläkin aivan järkeä, se on tullut 91 se biisi. Niin, älä, ja sit, perinteinen musafaija kommentti, mutta they don't do it like that no more. No, they don't do it like that no more. Että se pitäisi olla vähän kunnianhimoa kanssa niin luusiltua, että ei ole, mutta sit musta tuntuu, että jengi pelkää mennä sinne poppi päätyy. Mikä nyt voi palaa tuohon grime-asiaan aika hyvin, koska tähän niin kuin, nyt tässä kun on ollut vähän semmoinen huumorisendailumeininki tuossa netissä, en mä tiedä, ootko huomannut, mutta mä näin, että teillä oli jotain pientä biifiä, mutta mä en ole sit missään vaiheessa jaksanut laittaa SoundCloudia tulille. Joo, ja mennä ihan kyllä oikeasti kuuntelemaan sitä, mulla ei ollut vaan niin kuin nyt aikaa antaa sille, mä oon nähnyt siellä, niin mikä biifi? Siis ei se ole sille oikea biifi, se on silleen, että niin kuin oululaiset tuottajat sendaili toisilleen, ja sitten mä olin silleen, että okei, mäkin haluan niitä nostaa tätä meininkiä, ja musta tuntuu, että mä oon siinä asemassa, että mun melkein pitää tehdä sen, tiedätkö, tässä vaiheessa. Ja sit mä aloin sendailemaan jengille, ja sit joka toinen
toinen, mitä sen deistä mä sain backiin, mä sain niinku noit niinku räpättyjä boksuja takaisin, niin niissä oli kaikissa sitä jotain poppiläppää. Tiedätkö, mikä on silleen ihan aiheellista kyllä tässä vaiheessa, mutta myös se, että sitten tiedätkö, että sen, onko tämä nyt sendailu? Tarkoittaa sitä nyt siis tämmöistä niin kuin, että sendailu on se, että se sendi on niin kuin tossa genressä tavallaan esim. Mukaan dissi, mutta se ei ole niin kuin dissi, niin, vaan lähetät sen jollekin tyypille. Niin, mutta silleen niin. Semmoisen niin kuin vittuilua välittämistä tyyppisellä. Joo, okay. Kyllä. No nämä niin kuin päättäninkin sanoa, mä kysyn nyt niiden kuuntelijoiden puolesta, jotka ei ehkä ole niin cool ja hip kuin minä ja Matti. Jep. Mutta niin sitten, että tavallaan se, että pitää mennä vähän sinne pimeälle puolelle, ja mä tarkoitan pimeät puolet nyt tässä sillä, että kyllä sitä kannattaa myös miettiä, että mitä se vetoo sellaiseen musiikkiin, jotka ei ole teet, kuunnellut sitä musiikkia 10 vuotta. Niin, Tai silleen kiska kiinni, sä sanoit se aikaisemmin, tiiätsä, että se on semmoinen biisi, mikä vetoo, vaikka sä et olisi kuullut yhtään breakbeat tai grime tai garagebiisiä koko sun elämässä. Niin, mutta se vetoo silti myöskin, mä väitän, että se vetoo myöskin niihin, jotka tietää, mitä grime on. Niin, se on siis totta. Se on niinku, tiiätsä, että sehän on siinä niinku semmoinen, semmoiset genre-hitit on aika harvinaisia. Että joku Rari Workout, hän on niinku niin. Ihan himmeä, ollut joku ihan brittien listahitti, mutta onhan silti ihan kunnon semmoinen grime-bangeri. Niin, jep. Mutta sitten taas semmoinen, mä niinku aina näen sen semmoisen, että kun lähdetään tekemään liian poppia, niin mulla aina menee vähän sillä, että niin jäi digaa mun laulujutuista. Mutta sä tykkäsit Ludosta kuitenkin, no, eiks vaan? Joo, mutta siinä on, verset on kovat. Okei. Verset on kovat biitit. Big up, toi on ainut kerta, kun mä oon kuullut noin päin. Verset on kovat, mutta mä dikkasit kertsistä. Mä dikkasit kertsistä yhtään, mutta siinä verset on hyvät, ja siinä, niin kuin siinä biitissä on ne tietyt viittaukset tavallaan, siellä tulee tietyt samplet, niin kuin mitkä, ja niin kuin esimerkiksi kaikki nämä Ice Rinkki, niin kuin silloin heti kun tuli se levy, niin mulla oli pakko laittaa viesti, että sieltä hyvin tulee Ice Rinkin. No mä eikö osaa selittää, mikä se on, ne tietää, jotka tietää. Että sieltä tulee tietyt iskut, ja ne on niitä nyökkäyksiä, mitä pitää niin kuin mun mielestä antaa. Kyllä se on fakta, ja shout out Noah Kinn, tuossa on 2 biisiä, toi on toi se myllybiisi, mistä sä puhut, ja Kiska Kinni on molemmat sen ajan tuottamia. Kyllä mä oon silleen, mä oon ihan samaa mieltä sunkaan, mutta sit, en mä tiedä, se on silleen tekijäkulmasta, se on vaikea. Niin varmasti on. Tavallaan fäkkiintyy johonkin tiettyyn genreen. Kyllä. Ja tämä on just tavallaan kyllä sellainen asia, mistä mä oon, niin kuin, koska mielenkiintoista tavallaan keskustella sun kanssa just tästä, koska sä oot tietysti niin kuin, monipuolisesti, niin kuin, paitsi musiikillisesti niin kuin, lahjakas, niin sillä tavalla myöskin sivistynyt musiikillisesti. Mä tietysti nyt en ole musiikkia, en ikinä ajatellut itse, niin musiikin tekijänä, jos mä sieltä mä jossain punkkibändeissä möykän. mutta mä oon niin kuin, aina ajatellut sen nimenomaan, että se genre on semmoinen hieno asia. Ja otetaan se joku genre, ja sitten yritetään sen tietyn raja-aidan sisällä tehdä jotain semmoista hauskaa ja erikoista, ja silti ollaan niinku hyvin ylpeästi siinä genressä. Ja sen takia mä niinku näen sen grime-jutun makeena, koska siinä voi tehdä aika paljon monenlaisia juttuja, ja tavallaan sen takia, sit kun esimerkiksi olen huomannut jostain niinku sunkin puheista, että sä niinku selkeästi vähän niinku olet ollut vähän niinku kaihtamaan sitä grime-viitekehystä, ja mitä nyt ehkä niinku uudet biisitkin on vähän erityyppisiä. Joo, kyllä mulla tässä ihan mitä tarkoitan. Kyllä mä fiilaan. Mulla tässä just silleen vähän aikaa sitten sellainen niinku priva IG-räntti, missä mä puhuin just siitä, että mä en tajunnut, että mä oon ollut 4 vuotta jo tekemään tätä hommaa sillä, että ei se nyt varmaan niinku kuulosta sillä niinku isolta ajalta, varsinkaan jos on tehnyt niitä hommia, mutta mä vaan jotenkin sille yhtäkkiä vaan meni semmoiseen shokkiin, että 4 vuotta, että oikeesti, että mä oon 4 vuotta niin, sä oot elänyt. Kuitenkin nuori mies, että sä oot niin. Aika nuorena aloittanut, niin, heti breikannut oikein silleen nätisti. No silleen joo, silleen nuoren, kyllähän on nykyään tulee vielä nuorempaan, mutta siis tiedätkö, että 4 vuotta tavallaan elänyt ja hengittänyt niin kuin grimeen niin vahvasti, että kaikki on pyörinyt jotenkin sen ympärillä, ja sit kun keskittyy johonkin tällaiseen yhteen asiaan niin vahvasti, niin sit ei oikein niin kuin vaikka haluaisikin, niin pystyy oikein keskittyä mihinkään muuhun silleen. Tai että sieltä voi ottaa juttuja joo, mutta vaikka joku jenkkiräppi on mennyt mulle niin kuin ihan kokonaan ohi. Ja sitten nyt kun niin kuin, vaikka on tullut näitä uusia suomiräppityyppejä, niin mä oon niin kuin oikein silleen yhtäkkiä havahtunut vaan siihen, että nämä äijät duunaa jotain hommaa, mistä mulla ei niin kuin mitään referenssiä, että mistä tämä musa tulee, niin, että mä en niin kuin tajua tätä. Ja se on ehkä just tavallaan sitä semmoista, enkä nyt halua olla faija, mutta kun olen, niin tavallaan tuommoinen, että tuommoisen nuoren miehen semmoista tietynlaista ehdottomuutta samalla tavalla muistan itsekin just tuon ikäisenä tietyllä tavalla, se tietyn tyyppinen musa oli se juttu, niin se oli kuitenkin, vaikka mulla aina, että mä oon aina kuunnellut niin kuin kaikkea se Sepulturasta Public Enemy, mutta silti se tietyllä tavalla läpät menee silmille. Joo. Ja sitten se yhtäkkiä huomaat, että hei, what the fuck, tuolla on maailma ulkona.
pistäis vähän Rushia soimaan vaikka niin, välillä, tiedätkö, niin kuin ja Tom Sawyerit pyörimään. Tiedätkö, niin kuin, että täytyy avata sitä novelle. Joo, mä fiilaan kyllä. Ja siis sit kun mä oon kanssa, silleen koko mun musahistoria ajan, niin mä oon aina ollut silleen just noin ehdoton tavallaan. Mm. Silloin kun se oli punkkiin, niin se oli pelkkää punkkiin. Ja sit kun se oli, tiedätkö, sen jälkeen kun se oli räppiin, niin sit se oli pelkkää, tiedätkö, jotain old school räppiä. Ja sit silloin oli mun mielestä silleen, että uusi räppi on niinku ihan skeidaa, tiedätkö. Ja tälleen näin. Kyllä vitsi pitäisi jotenkin saada sitä päätä auki vaan. Mutta se menee vähän semmoisen niin kuin aalloissa ja kausissa ja... Kyllä mä ainakin huomaan, että mulla on tiettyjä kausia, että mä kuuntelen tietyn tyyppistä musaa paljon enemmän. Että se saattaa mennä, että pari kuukautta kuunnellaan pelkkää, tiedätkö, metsäblackia, sitten taas oha pelkät baselineit ja taipoo negatiivisesti joka väliin. Mutta sehän on vaan nastaa. Toi on ihan tervettä. Ja mä just juttelin DJ Hapan Korpun kanssa, joka on kova DMB, Mimbi DJ Suomesta, niin sen kanssa juttelin tosta just, että tavallaan, että kun välillä on niin vaikea tajua yhtään, että mitä tässä pitäisi niinku oikein tehdä silleen musiikillisesti, että mihin suuntaan tässä haluaa mennä ja mitä tehdä, niin se sanoi mulle just, että se on kuunnellut paljon niinku heavy- ja emo-juttuja, mitä se nuorempaa kuunteli, että se on jotenkin palauttanut sen silleen takas siihen, että okei, et mikä se fokus on. Ja silleen, kyllä mäkin mietin, että kyllä tässä varmaan pitäisi jotkut, tiedät sä, no punkit tai hevit soimaan, niin alkaa löytää niitä omia. Mikä on semmoinen, milloin sä oot ensimmäisen kerran ikään kuin hiffannut, tullut semmoinen ajatus siitä, että mä tykkään tästä musiikasta, kun tiedätkö, kun lapsena lapsi kuuntelee vähän kaikenlaista, mutta jossain kohtaa jokaiselle tulee se hetki, tai ainakin siis jokaiselle, joka niinku diggaa musaa, ja mä oon elämäni aina rakastunut musiikkia, niin se hetki tulee jossain, että sä tajuat, että nyt tää on siisti juttu. Ja mä muistan, että se on ollut mulle jossain 6-7 vuotena, kun nämä Kissit ja Twistarit ja tämmöiset oli, että vittu, tää on kova juttu, nää on ihan hullun näköisiä. Tavallaan musastakaan edes vielä silleen niin kuin osannut ihan ymmärtää, mutta se oli vaan niin kuin maailman most evil fucking thing in the world, niin, ja nämä on hurjan näköisiä hahmoja. Okei, Twister Sister, kyllä mä kuuntelen vieläkin, se niiden musa on niin kuin harvoin bändi, jotka on kestänyt sen ajan. Mutta mikä sulla on ollut se semmoinen, pystytkö sä ikään kuin asettaa sormeen siihen hetkeen? Joo, mä pystyn kyllä. Se on ollut se, kun mun broidi on soittanut mulle Rotten Soundia. Totta kai mä teen Rotten Soundia, totta kai, come on. Todellakin. Se on ollut mulle silleen, mä olin vaan silleen, että okei, mä en tajua tästä musiikista yhtään mitään, että miten tää toimii tää homma, ja miten niinku, tää on vaan niinku ehdottomasti rajuin musaa, mitä mä oon ikin kuullut. Ainakin nopeinta kannutusta mitä. Niin, kyllä, ja silleen, mulla oli just tää Exit-levy, se on varmaan ollut mun silleen ekoilevy, ja kyllä sit totta kai siitä mentiin aika paljon kevyempään, niinku aika nopeasti, koska en mä esimerkiksi mistään grindistä niinku oikeesti silleen löytänyt mitään muuta, mutta et jotenkin mä muistan se, että siis iso broidi on soittanut sitä, ja mä oon ollut vaan, että tämä on ihan sairasta, että tämä ei olisi musa. Ja sitten tavallaan, niin kun sulla on tullut sitten hevit ja punkit, mitä on sellaisia esimerkiksi punkki-juttuja, mitkä on sua puhutellut? No Misfits oli totta kai sillä ihan pelkästään, niin kuin, okei, se on tullut niin kuin Metallican kautta ehkä. Aika monille. Joo, kyllä, sillä Cliff Burtonin, niin tiedätkö, tatuoja. Joo, eikö niillä ollut joku, eikö ne soittanutkin jotain Metallican? Joo, kyllä, Stalsia tai Die My Darling. Ai Die My Darling, joo, kun mä en ole mikään hirveän Metallica-fani tässä oikein. Kyllä, joo. Se on vähän sellaista lasten aloittelumusaa. Se on ihan semmoista. Kaikki kunnia siis Metallicalle, mutta se ei vaan ikinä puhutellut mua samalla tavalla kuin nämä muut, niin kuin Slayeri tai Anthrax vaikka. Joo, kyllä. Siis se on hitannut sitä kautta joku Misfits, ja sitten siitä tavallaan sit se oli niinku 7-7 ja tällä. Ja sitten se meni oikeastaan aika lailla niinku kronologisessa järkässä 7-7-8-2 ja sieltä oikeasti on ollut Rastat ja Krusti, suomalaisista mitään tämmöisiä mainitsemisen arvoisia, näistä, jos mietitään näitä vanhoja bändejä suomalaisia, onko se mitään jäänyt semmoisia? No kyllä totta kai joku Kaos ja Terveet kädet on ollut sillä isoja Rattus ja kaikki niinku oikeasti, kyllä mä oon lukenut ihan kaikki ne kirjat ja ollut oikeasti pysynyt siitä niinku kärryillä ja sitten oli hauskaa, että on himas ollut lukea jotain kirjaa ja lukenut joku niinku kokonaisen kirjan jostain Kaauksen jakeesta ja sitten menee tonne ja pyörii ja se ajaa ihan spurkun tuolta. Rest in peace siis, mutta se on hauska silleen kontrasti siihen, että kun heavy juttu liittyy, niin semmoinen fanitus, että sitten kun sä meet tonne, mulla on hauska story, että kun mä olin yläasteella, niin mulla oli nahkarotsi, missä luki Terveet kädet selässä, mulla oli käsipaketissa, tiiätsä. Läjältähän tuli siis se elämänkertaisi justiin. En ole kyllä lukenut. En mäkään vieläkin, pitäis kyllä. Vähän aikaa ollut kyllä aika ulkon niistä gameista. Joo, en mäkään siis nyt silleen niin kuin enää, niin kuin, kaikki punkki tai hardcore, mitä mä kuuntelen, enemmän tuli tuon vanhaa kamaa aika pääasiassa. Eikö sä jää niin kuin nykki-HC-äjä? Joo, just niin kuin sitä, ja sitä 80-luvun alun kaikki nämä negative approachit,
kaikki tämä Boston meininki, mitä siellä oli, ja sitten tämä niinku just, totta kai niinku vanha, Agnostic Front, joka nyt on sen bändi, minkä varmaan monet tietää, niin mun mielestä ne on tehnyt niinku ison kasan ihan paskoja levyjä, mutta siellä alkupäässähän ne on ihan klassikko. Mä just yksi päivä kuuntelin tuossa niitä sitä matskua, että kyllä se on ollut semmoinen, ja sitten totta kai sit niinku tämä britti, punkki ja kaikki tämä oi-homma ja semmoinen on sitten niinku potkinut. Joo, kyllä. Myöhemmin. Mulla oli hauskaa, että sä, tota skidin, kun sä rakennat sun identiteetin sen musa ympärille niin vahvasti sillä, että mä oon ollut just silleen seiskaluokalla oikeasti niin kuin lukenut jonkun Johnny Rotten kirjan ja ollut silleen, nyt on hyvä idea mennä väriä hiukset punaiseksi. Sillä, ja sit se on hauska tämä jälkikäteen, kun tajuu, että ei se ole niin diippiä, mutta niin, siis, että silloin junnun, niin se piti olla kaiken sitä tai sitten mikä ei ole. Joo, siis mä oon itsestään niin kuin, kun eri genreissä ja eri skeneissä ja gameissa niin pyörinyt, niin sen huomaa, että on paljon sellaisia ihmisiä, joilla se on helvetin ehdotonta. Et mäkin olin kuitenkin just siinä niinku 80-90-luvun taitteessa skidinä niinku ihan hemmetin kova räppipää, niin mulla on vieläkin, tiedätkö, ne suurin osa niinku klassikko räppi CD:stä tuolla. Mun ensimmäinen CD, minkä mä oon ikinä ostanut, on Ice-T Original Gangster. Kolo. Ja vaikka sen jälkeen sitten tuli kaikki nämä brittijutut, kaikki oit ja kuunneltiin niinku aika sanotaanko eri laidan musaa, niin ei se siltä tarkoita, että mä myisin niitä poista, että mä en kuuntelisi niitä silloin tällöin, tai että mä niin kuin en arvosta sen musiikin merkitystä sille, mikä se on ollut siinä hetkessä, kun mä oon sen kuullut, ja monesti huomaan, kun kuuntelen jotain vanhoja juttuja, esimerkiksi jos kuuntelin House of Painin näitä pari ekaa levyä, niin kyllä mulla nousi vähän tippa silmään, että voi vittu, miten tääkin jotenkin silloin skideillä määritteli, koska ne oli kuitenkin ensimmäisiä, että nyt me mennään sinne vanho 90-luvun alkuun, niin ne oli oikeasti ensimmäisiä niin kuin valkoisia, jotka räppäsivät silleen, että se ei ollut vitun noloa. Sitä on vaikea ehkä nykyään käsittää, mutta et silloin ne oli ensimmäinen, että sitä ennen oli ihan jotain muutamia, just joku Vanilla Ice, ja sitten oli jotain se, joka yritti jotain undergroundia, mutta ne oli semmoisia niin viggereitä tavallaan, että se oli niin kuin vaan noloa. House of Pain oli tavallaan, niin oli se oma identiteetti, mutta silti esimerkiksi kun Everlast on hyvä räppäin. Vahva irkkumeeninki. Niin, tai sitten tavallaan se, niin kuin se sen boom bappi punchline homma toimii helvetin hyvin. Mua vituttaa se tossa niin kuin suuresti, että tavallaan itsellä joku semmoinen, mikä aika ennen sitä, kun on tavallaan oikeasti semmoista niin kuin omaa musaa niin kuin kuunnellut just ennen mitään Rotten Soundia tai ennen mitään heavy musaa, niin mulla ne levyt on ollut 50 Centia ja Eminemia. Ja silleen, okei, 50 on cool vieläkin, mun mielestä 50 on ihan dope, mutta Eminemia, sä et vaan pysty enää menemään backiin siihen. Se oli niin, se on niin tavallaan ajassa kiinni, että nyt kun sä kuulet sitä, niin sä oot vaan, että mitä mä oon oikein kelannut tässä tähän aikaan, mutta ne oli niin isoja jotenkin silloin. Että... Niin siis Eminem on jännä, koska Eminem reitataan niin kuin todella korkealle, jos puhutaan niin kuin kovista räppäreistä, ja sitten mä oon taas ollut jo tietyllä tavalla sen verran ehkä vanha ja jo niin kuin enemmän sitten kuunnellut kaikkea punkkia semmoista, kun vaikka joku My Name, Slim Shady tämmöistä on tullut, se ei ole semmoista, joo, vähän hauskaa. Ja sekin on huumorimusaa. Niin, totta kai mun täytyy, totta kai mä niin kuin aina niin kuin arvostan ja niin kuin ikään kuin acknowledge, eli siis niin kuin tunnustan. Kato, kun mä oon vittua kuin Andy McCoyvin. tunnustan tämän kyseisen niin kuin artistin sen niin kuin kulttuurillisen arvon. Mutta ei se puhuttele mua. Tämä on cheek niin kuin kysymys just, niin, että hänenkin niin kuin kulttuurillisen arvonsa mä tunnustan, mutta ei se musiikki kyllä puhuttele mua pätkääkään. Jos mun pitää sanoa, että kumpi on mulle merkityksellisempää musiikkia, niin Cheekki vai Töölökettärä, mä sanon niin kuin any day, eikä se ole mikään, vaan se on oma fakta, koska sitä levyä mä oon sentään vittu kuunnellut. Niin, jep. No siis nykyjengi, siis junnunsa vihaa Eminemiä ihan silleen satapinnaa, tiiätsä? Se on niille silleen semmoista niinku corny musaa, silleen corny ja kliseistä sellaista jotenkin. No, mä luulen, että mun nuorison pulssilla, kun mä kuuntelen Yle X:ää, mutta ne kyllä on vähän liian vanhoja. ei, enkä mä puhu tietenkään kaikista, totta kai tuolla jengi, jotka silleen reittaa sitä ja kuuntelee sitä, mutta että niinku se... Kyllä se teki aika isoja virheitä kans siinä poppihommassa, mitä se teki ja tälleen. Mikä sitten on tietysti hauskaa, kun kääntää, niin sitten kaikki junnut kyllä reittaa täällä ainakin Cheekkiä kyllä. Kaikki arvostaa sitä tavallaan sillä, että... Tai ei nyt kaikki, ne taas puhuu vaan niin kuin omasta kuplasta, mutta siis sillä tuntuu, että porukka kyllä naureskelee aina noille Eminem-jutuille, ja sitten kun puhutaan Cheekistä, niin porukka on silleen, no et sä voi vihaa sitä, tiedätkö? Mutta tämä on jotenkin tämä hauska keskustelu, mä siis sanon, että mä ärsyttän, mutta ei ärsytä, koska se on tärkeä keskustelu tässä yhteiskunnassa ja populaarikulttuurissa se, että jotenkin sä voit suhtautua Cheekkiin vaan kahdella tavalla. Että joko sä oot sellainen kateellinen vihaaja, tai sitten sä niin kuin rakastat pyyteettömästi kaikkea, mitä se tekee. Tavallaan, että
ei se, että sä oot menestynyt, tee mun mielestä sun musiikista hyvää. Ei. Se tee sitä huonoakaan, mutta ei se tee sitä, niin kuin, mehän eletään nykyään semmoisessa ajassa, että jotenkin tuntuu, että kun kaikki, mikä menestyy, kaikki mitataan sen rahassa, ai sä myyt stadikan täyteen, no sitten sun musa on hyvä. Niin. Mitä vittua? Ei kukaan tule sanoa mulle, mikä on hyvä. Hyvähän on, sehän on täysin niin kuin subjektiivinen käsite. Jep. Mutta mä haluan sen verran sanoa, että mieti tavallaan kaikkea, miten joku tavallaan uusi genre syntyy, on se, että sä otat jonkun asian, mikä on jossain muualla, ja sit sä yhdistät sen niin kuin sun omaa paikalliseen kulttuuriin, vaikka nyt esimerkiksi niin kuin grimeä, että miten se on tavallaan syntynyt, että niillä on garage ja on niin kuin junkka, ja sit tulee Timbaland, ja ne ottaa sen Timbalandin soundin, ja ne tekee siitä tavallaan sitä grimeä, ja silleen wilea, ja nää on lähtenyt. Eikö se tavallaan ole sama asia se, että suomalainen musakulttuuri, joka on niin kuin iskelmää, ja tosi sellaista niin kuin todella iskelmää ja vahvaa ja power poppia tavallaan myös sellaista isoa soundia. Niin ja semmoista niin melankolista, semmoista jos mietitään eppuja ja yötä ja tämmöistä. Niin. Jep. Ja sit sä otat siihen ja sä yhdistät rapiin. Eikö Chico just tota tavallaan, että se on niin kuin yhdistänyt kaksi sellaista asiaa ja eihän kukaan tehnyt tollaista niin kuin poppirappia ennen Chiikkiä tai okei, sanotaan ei edes poppirappia vaan iskelmä niin kuin rap. Ei ainakaan noin onnistuneesti. Ja, sillä, niin, ja siitä mun on pakko, koska se ei kuulosta miltään, mitä maailmalla tehdään. Sillä. Et sun on helppo ottaa joku soundi, mikä on sillä, että boom bap, okei, laitetaan kolisevat rummut ja joku sample tuohon päälle. Mm. Niin sä vaan kopioit sen jenkkijutu ja teet sen suomeksi. Mutta sitten, niin että sä otat, niin kun, no en mä tiedä, mitä kaikkea sä nyt on ottanut siihen, mutta sä tajut pointin. Tuosta mun on pakko arvostaa ja sillä tuotanto niin kuin tiimiä ja sitä niin kuin koko jengiä siellä taustalla, jos ei ihan pelkkää Chiikkiä. Ja myös, niin kuin, että kuka edes, en mä tiedä lauluksi niin kuin räppärit ennen sitä täällä Suomessa. Kyllä mä luulen, että Jare taisi olla ihan siellä kärkipäässä niin hakemassa sitä semmoista niin vähän niin kuin laulusoundia. Kyllä, siihen. Ja sitten jengi tykkää kyllä aika usein mieltään varmaan kaikki näitä, että sä aitopää niin kuin New Era-lippis jätkät sanoo, että se teki se jonkun massitakin se homma, mutta en mä oikeasti usko, mä veikkaan, että siihen liittyy paljon muutakin. Ja musas on aina silleen semmoinen kiva juttu, että jos se ei kuulosta siltä, että se on tullut luonnostaan, niin sä kyllä yleensä kuulet sen siitä. Niin kuin isosta osasta poppia kuulee mun mielestä silleen suoraan, että tää tyyppi ei oikeasti niinku fiilaa tätä soundia, mutta se tekee vaan, koska se on silleen, että okei, tämä on mun ura. Niin. Mut silleen, ja sitten yleensä ne jutut ei paljon lähde sit pari niin tiedätkö, radiohittiä pidemmälle lentoon. Niin, näinpä. Niin sitten tavallaan silleen, että siitä kyllä kuulee siitä äijästä silleen, että se on niinku oikeasti ollut sen soundin takana ja fiilistellyt sitä. Niin sitten silleen, siis just puhutaan vaikka Emma Gaala, tiedätkö nyt, näitkö ton vuoden rap-homman silloin, kun joo, näin. Mutta tarkoittiko, mitä sä, siis selitetään niille, jotka ei sattunut sitä näkemään, eli Ghetto Masa voitti sitä vuoden, mikä se on rap, hip-hop, vaikka se vaan vuoden, no whatever, kuitenkin tämän hippidi-hoppidi musiikkikategorian kaikille. ja hän sanoi, että mitä, 5 vuotta sitten, vai kauan hän sanoi, 10 vuotta sitten. Mutta hän sanoi, että mä kuuntelin radioa ja kaikki räppi, mitä siellä se oli, pelkkää paskaa, että mä päätin tehdä sen paremmin. Ja sitten niinku, ja jengi tietysti niinku kuittina niinku vaikka... No kun Chico jäi sen palkinnon, niin sitten se on kyllä aika silleen suora. Mutta mä niinku mä myös tiedän, että Ghetto Masa on niin aettu tietysti räppipää, niin ei se, silleen, kun mä fiilaan, että ei se välttämättä Chico fiilaa, eikä se tarvii, en mä usko, että Chico fiilaa Ghetto Masaa, tietysti, mut niinku... Se kuuluu siihen juttuun kyllä. Niin mun mielestä on enemmänkin, siis niin kuin, ihmiset musta vähän ylitulkitsee, tavallaan tää on hankala aika myöskin. Meillä on semmoista hankalaa aikaa niin kuin rääväsuille tietyllä tavalla. Kun kaikki ensinnäkin otetaan ihan vitun tosissaan, sitten sosiaalinen media räjähtää heti ihan jokaisesta vitun sanasta, plus se, että sä et myöskään pysty samalla tavalla ylläpitämään semmoista mystistä roolia, kuin vaikkapa, itse asiassa mä just tässä keskustelin erään ystävän kanssa tästä, että kuinka niin kuin magea juttu, nyt tää lähtee kaukaa, ajatellaan jotain tämmöisiä hahmoja kuin Juice Leskinen tai Gösta Sundqvist, oli semmoisia vähän niin kuin myyttisiä hahmoja, jotka esimerkiksi kun Göstakaan juuri on antanut haastatteluja, ei ikinä esiintynyt livenä, Juice antoi toki haastatteluja ja laukoi niissä aivan vitun älyttömyyksiä, ja ainoa niin kuin tieto, mitä ihmisillä oli Juice Leskisestä, oli ne valitut haastattelut, missä hän ikään kuin harkitusti tai harkitsemattomasti tykitti todella älyttömiä juttuja ulos. Nykyään, kun jokainen ihminen jotenkin koko ajan täysin semmoisen niin kuin loopin alla, sä et oikein pysty vetäytymään semmoiseksi myyttiseksi hahmoksi, mitä vähän Ghetto Masa selkeästikin tässä niin kuin yrittää nyt tällä diplomaatti
teemallaan tai tavallaan tällä konseptillaan. Mun mielestä sehän on selkeä konseptialbumi, mikä sillä musta jostain haastattelussa vähän lipsahti läpikin jo, mikä tavallaan se, että jos sä teet tuommoisen jutun, niin kannattaako sitä heti paljastaa. Mutta hän yrittää vähän niin kuin ottaa semmoisen roolin, semmoisen vanhan ajan rokkikukon roolin ja laukoo tuollaisia juttuja, mutta kun jengi ei pysty yhtään vittu handlaa sille. Ei, niin eikä varsinkaan, siis, no ainakin niin kuin musageimille se on vaikea, että koska tavallaan, ja sitten on se nyt kun mullekin, tiedät sä, että kun itse jotenkin, kun menee johonkin haastatteluun, niin en mä sitä yhtään mieti, että mitä siellä on, tai mitä siellä sanoo, tai että mitä vaan, ihan, tiedät sä, mennään ihan puhtaasti fiilikselle, ja tiedät sä, että jos mun tekee mieli laittaa etukamera laulaa, tiedät sä, tuo IG-storis, niin kyllä mä teen sen, tiedät sä, ja puhun siellä sitten ihan mitä sattuu, mutta niin kuin, siitä kyllä silleen shoutout, että musta tuntuu, että se on ehkä ainut äijä, jonka ei ole tarvinnut vielä mennä, tiedät sä, silleen mihinkään tuollaiseen etukamera-hommaan. Niin, niin, se on ainut, joka tavallaan on tähän mennessä ainakin onnistuu tällä hetkellä pitää semmoista mystistä jotenkin juttua, että se ei ole ihan joka paikassa. Ja mun mielestä oli hauska hyvässä haastattelussa Massa Gettomassa sanoi, että joo, kyllä mä oon tota Ville Kalle sanonut, että toi vittu teidän musamia teette nykyään ihan paskaa. Jep, jep. Hauska Yle XL oli silleen, että ne soitti, niin kuin, soitti jyväskyläläistä rappia ja sitten ne kysyi silleen, että uuden musatoimittaja kysyi, kun Massa tuli siihen, että mitä mieltä sä oot näin. Ja sitten sanoin, että ihan paskaa, tiedätkö? Ja sitten se oli ihan silleen niin kuin järkytty jopa, koska niin kuin, sä et nykyään enää mene radiossa ja sano tollaista asiaa. Tai silleen, että ei kukaan tee noin. Niin sitten se oli silleen, no kyllä mä oon niille itsekin sanonut, tiedätkö? Että ei toi jo lähde toi homma. Mutta onhan sussakin vähän semmoista rääväsuun vikaa. Siis olen muutamilta tahoilta kuullut, että kaikessa piireessä susta ihan hirveästi pidetä. Ja se nimenomaan sen takia, että säkään et aina ihan pitellä sitä niin kuin kynttiläis vakanalla ja myöskin lauat mielipiteitä tässä aika suoraan. Joo, no mut kyllä, mitä muutakaan, tai siis sillä ja en mä tiedä, pakko olla oma itsensä vaan. Ja sit mä myös sanon myös sillä sellainen asia, mikä mulle ainakin sillä että kun jos porukka kysyy, niin kuin, oli joku junnu, joka laittoi viestiä, että miten tässä kannattaisi aloittaa tämä homma. Niin mä laitan, että ihan ekas, niin älä ainakaan vituskaan multa kysyä. Että se, että eka asenne, mikä sulla pitää olla, on silleen, että no jää, ei kukaan tiedä mitään. Mulle tuli yksi päivä baarissa yksi semmoinen vanha, niin kuin vanha frendi tai silleen perhetuttu jopa, joka on tuolla rappihommissa niin kuin DJ:nä, ja se oli silleen, että mulla on vähän ikävä että sitä äijä ylimielistä aikaa, että kun sä tulit tuolla jossain klubilla aina vaan, laita grime soimaan vittuun, tällainen. Niin se oli hauska silleen, mietin sellaisesta, että on ollut semmoisessa kunnon egopsykoosi ajassa niin kuin jossain vaiheessa, että on ollut ihan silleen, mä oon iso äijä täällä, että tulkaa kaikki tai tälleen. Näin vetänyt joku varmaan pari vuotta, että tollaisella mentaliteetillä, että joka mestas vaan sillä, nämä kaikki pelleet, näitä ei tiedä kukaan mitään, tiedätkö, nykyään on vähän enemmän low-key, ei ole ihan niin ankara enää muille, mutta kyllä sillä, nyt kun pystyy niinku itse reflektoimaan taaksepäin, niin oli kyllä, tuli menty vähän kovaa tuolla, eikä ollut meniks sillä... Nousiks vähän huppuun siinä, no siis, kun joo, ketterä kyllä, lähti kyllä, vitun isosti, kyllä, tai se vitun kyllä. Isosti, mutta ajatellaan näin, että kyllä aina jos joku artisti, jota Yle X esimerkiksi rupeaa soittaa aktiivisesti, niin kyllähän sitten jollain tavalla iso tulee. Joo, kyllä sillä niin kuin, no, kaikki on tietysti niin kuin sillä suhteellista, että ei tuolla nyt niin kuin ollut mitään tietysti ihan rockistara-elämää tai mitään tollaista, mutta et, kyllä sillä oli sillä oma mentaliteetti, oli vaan, että kaikki nämä ajat pelleenä, kukaan ei tiedä mitä. Ja siitä se on varmaan jäänytkin, eikä mä sillä syytä ketään, joka kelaa, niin ihan sama, hyvä vaan, jos jengi kelaa, että mä oon ihan pelleen. Hyvä vaan, että joku muistijälki. Koska siis, tiedätkö, niin kuin, mä tavallaan pystyn samaistumaan, koska jossain siellä niin kuin aamupoikien pahimmassa, niin kuin, parhaimmissa ajoissa, niin kyllä itsekin on ollut semmoisessa tietynlaisessa niin kuin hybriksessä. Ei sillä tavalla, että olisi kohdellut ihmisiä niin kuin huonosti, mutta tavallaan se, että on ollut elänyt semmoisessa ajatusmaailmassa, että mä oon niin koskematon ikään kuin. Kaikki mun pahat teot, niin mä en niin kuin ikinä niistä jää kiinni ja näin päin pois, että mä niin kuin loukkaan niin kuin toista ihmistä tai toisia ihmisiä, että fuck that shit, en mä ikinä jää kiinni. Ja kunnes se lopulta, se on semmoinen tavallaan, oli se tavallaan se juttu mikä tahansa, mutta kun sä raidaat siellä semmoisessa niin kuin oman kusipäisyytessä niin kuin aallossa, niin se tiedätkö, se vitun high, se tulee. Se on niin kuin vaan kysymys päivistä, vuosista, kuukausista, vuosista. Kyllä se puree sua. Joo, kyllä. Sitten on kysymys vaan se, että lähteekö niin kuin koko ukko vai lähteekö vaan joku raaja. Niin, ala. Mutta siis toi hyvin tiivistää sen, mitä toi mun bändikaveri sanoi aina jossain vaiheessa, niin kun pyydettiin johonkin juttuun, niin se oli aina sillä, että mun ei tarvii tehdä tuota. Mun ei tarvii tehdä. Sä, jos tuut puhumaan, niin mun ei tarvii sanoa sulle mitään takas. Mun ei tarvii mennä moikkaa näitä muita äijiä täällä backerilla. Ja toihan on se, mikä siihen ajaa. Vaikka totta kai se on ihan totta, ei sun tarviikaan.
että se ei kukaan odota, että sä teet, niin, mutta sitten tavallaan kyllä ne vähän oikeasti odottaa. Sitten mä kelasin aina silloin, kun me aloitettiin, niin mä kelasin aina, kun me oltiin joidenkin muiden räppäreiden kanssa, niin mä kelasin, että mä vaikutan hyvältä ajalta, kun mä en lähde sönköttämään jengille mitään skeinaa, niin, ja me niin. esittäytyy heti jonain silleen, niin kuin kaikille muille räppäreille, mutta sitten ne käsitti sen vähän eri tavalla. Joo, siis mä huomasin vähän saman kanssa, että mä niin kunnioitan ihmisten tilaa, niin sitten mä olisin myöhemmin kuulla, että vittu, että niin, ei tullut edes moikkaa. Tuossa moikka, kattelin vaan sen. Anteeksi, mä en edes kattonut. Niin, mä ajattelin, että jos ne haluaa jutella mulle, niin ne tulee mulle juttelemaan. Niin. Who the fuck am I? Niin, älä. Toi on itse asiassa aika jännä, että jos mä olisin puhut, tuohon, niin nythän Töölön Ketterä ei tällä hetkellä ole mitenkään niin kuin aktiivisessa toiminnassa. Sä keskityt nyt soolo-uraan, josta puhutaan siitäkin vähän kohta lisää, mutta siis toi teidän... Hauska tavallaan toi teidän dynamiikka, mä siis herra Handshaking ja sillä tavalla tunne, mutta mitä niin kuin olen seurannut, niin hänhän vaikuttaa semmoiselta kunnon ujolta runopojalta, joka maalailee öljyväreillä himassa ja itkee aina sen jälkeen, kun on ruunkannut. Aika ankara, ei se nyt ujoa ainakaan. No, mutta siis, siis tavallaan, niin kuin, tavallaan siis hänen, niin kuin, hänen semmoinen, niin kuin, no ei. Joo, kyllä mä tajun, mitä se tajuu. Hänen se semmoinen energiansa on aika erilainen kuin sulla. Kaikki tuo huudiskelaa, että se äijä on G oikeesti. Se on niin satapinnaa oma itseänsä, se on kanssa just niin kuin mä sanoin, niin se ei kyllä lähde, että sä mielistele kyllä yhtään ketään myöskään. Niin mutta tavallaan siinähän niin kuin selkeästi kohtaa kaksi tuommoista vähän eri tyyppistä persoonallisuutta. Joo, kyllä. Me ollaan silleen niin kuin friendei niin kuin oikeesti jostain vuodesta 2009 tai jotain tollaista silleen, että silloin... Ja silloin just ollut se konemusa puoli ja tälleen näin, ja sit mulla on ollut aina se räppi tavallaan siinä vaiheessa. Niin kyllä se on se bändin dynamiikka on silleen vahvasti rakentunut siihen, että siinä on kaksi tosi erilaista tyyppiä ja silleen, että yhdistyy se niin kuin just niin kuin sanoit, niin runopoika ja sitten joku voi saattaa kelaa, että mä olisin jotenkin tietysti just silleen se räävä suu tai silleen joku tollainen paha poika siinä hommassa. Niin, mutta siis se on se, mihin se perustuu. Kyllä. Ja kyllä se sillä, että kun sitä nyt, niin kuin, jos lähtee analysoimaan, ja ei tässä ole mitään muuta kuin analysoitu monta vuotta tätä, että minkä takia tämä toimi niin hyvin, kun tämä toimi, niin on vain just sillä, että no, hyvä nimi, hyvä logo ja just se dynamiikka tarpeeksi. Mm. Ja sillä, että sitten kun on kaksi, jotka selkeästi osallistuu siihen musiikkiin ja niin kuin tuo siihen eri kontrasteja, niin sitten se toimii noin. Ja just tavallaan se oikea hetki. Tietyllä tavalla. Joo, momentumi kyllä tärkeä. Oli. Näet sä, että sitä juttua enää, niin kuin, palaako se enää, vai onko se niin kuin, vähän niin kuin taputeltu? Ei, kyllä se tulee vielä backiin, mutta se on vähän silleen vaikea, että missä määrin tavallaan, tai millä soundilla, tai millä tavalla silleen, että niin kuin joku grime, niin kyllä mä haluan tehdä sitä vielä lisää tälleen, ja sen takia mä esimerkiksi vaikka tuossa solo-hommassa niin kuin lähtenyt tekee grimea, kun mä ajattelen, että se nyt on töölöketterä juttu, että mä en voi tavallaan viedä sitä tästä, eikä mä halua lähteä sekoittaa sitä pakkaa. Mutta sitten, että Fedia kans on sillään, niin kuin se kans kuuntelee paljon musiikkia, josta varmaan 0% on grimea tavallaan, että se soundi, mitä sieltä tulee, jos niin kuin äijä tietää vaikka sille EP:lle, niin mä annan Fedialle silleen 100% siitä tuotannosta silleen, että mä en osallistu siihen mitenkään, koska mä siinä myllylevyllä mä vähän pöllii se koko niin kuin tuotannon vaan siihen, että mä oon silleen, että nyt tehdään tää näin, ja mä lähetän niin kuin biisit silleen, että tsekkaan nää. Ja tällä, että sit tavallaan niin kuin Paperi T sanoi hyvin, joka on niin kuin meidän AETR tällä hetkellä, niin sanoi hyvin, että myllylevyllä kuuluu sun kulma, ja niin kuin täällä uudella kuuluu niin kuin Fed, ja että nyt teidän pitäisi vaan jotenkin saada nämä kaksi taas klikkaa niin kuin yhteen. Mitä mieltä sä oot siitä EP:stä nyt, kun aikaa on vähän kulunut, ja tavallaan se kuitenkin oli selkeästi vähän ristiriitaisemmin vastaanotettu myöskin. No siis on se siis vaikea. Niin, mä en niin kuin oikein siihen suorastaan, niin kuin mä oon sanonutkin, että se ei ollut niin kuin mun cup of tea. Tää et ole taidepoika. Kyllä mä fiilan. No mä, mutta en tolleen. En tolleen. Niin. En mä tiedä, mun mielestä se on silleen sisällöllisesti kyllä vahvinta musaa, mitä me ollaan tehty ikinä silleen, että ne on paljon silleen, mun mielestä vaikka tekstit on silleen niin kuin parhaita, mitä me ollaan ikinä tehty. Ehkä silleen soundi, ja totta kai jos sä haluat töölökettäneltä niin kuin kunnon mäisken musaa, ja teet sä klubin musaa, niin mä tiedän, että äijä fiilaa sellaista musaa, teet sä kunnon
päähakkausmusaa, tiedätkö, turpaanvetomusaa, niin sanotaan. Niin tota, kyllä mä fiilaan, että se sit iskee, mut sit taas esimerkiksi mulle, kun mä kuuntelen niitä, niin mä oon silleen, vittu, mä oon kyllä kirjoittanut hyviä juttuja tähän oikeesti. Et joo, kyllä mä fiilaan, ja niin kuin sitä mä oon miettinyt tosi just uudessa, että nyt kun on saanut jotain hausebiittejä, sit taas sieltä, niin on ollut silleen, että ei tää oo kyllä se juttu, tiedätkö, että kyllä taas pitää mennä sinne vähän sinne, tiedätkö, turpaanvetomusan päätyy. No nyt sulta on pari tullut. Nyt taas, tai siis nyt on tullut pari soolosinkkua, tämä viimeisin Ei vastuut tuli ihan just tässä, kyllä, ihan äskettäin. Mikä se edellisen nimi olikaan? Toinen oli Boshi. Se oli helvetin kova biisi. Kiitti. Siitä mä dykkäsin vituisti. Ei vastuut on jälleen tavallaan tämmöistä, se on vähän sitä nykysoundia mun korvaan. No mä kokeilin vähän lauluhommia ja kyllä siis joo, kyllä mä fiilaan mistä tulee. Oli läppä soitin yhdelle friendille, joka oli DJ, ja se kuunteli sitä 10 sekkaa sitä biisiä. Sä, mä oon kuullut tän jo. Et sä oon kuullut tätä biisiä. Ei, mä oon kuullut tän soundia. Tiedätkö? Sitten mä oon silleen, että joo, kyllä, niin varmaan ootkin, tiedätkö, että rappii. Kyllä sä tiedät. Ja niin kuin mä sanoin, niin mun mielestä ei se ole sellainen asia, mitä mä aktiivisesti kelaan silleen, mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Ehkä pitäisi tehdä sitä enemmän, mutta mä menen vaan oikeasti aika silleen vapaalla. Et mä tein, niinku, tein levyllisen semmoista kunnon just niinku bangeriräppiä, tiiätsä, niinku valmiiksi jo joskus varmaan puoli vuotta sitten. Ja sit mä niinku oon kuunnellut sitä aika paljon, ja sit mä oon, että ei tää, tässä ei ole semmosia niinku vahvoja juttuja, niinku vaikka Melsuvia ja kaikkia tollasia, mitä siellä kuitenkin pitää olla seas. Mutta onko se hyvät räpit? On, kyllä. Mut siis sillä, että sit se kun siinä vaiheessa kelaa myös sillä, että okei, että tää on mun ura ja mun ammatti tavallaan, että jos mä niinku heitä vaan tavallaan tolleen noin niin kuin jotain freestyle-rappeja boottia, niin kyllä se varmaan jollekin jengille resonoi, mutta sille tavallaan isolle ihmismassalle se ei välttämättä ole se. Ja sen takia mä olin silleen, että okei, mun pitää vielä löytää jotain uusia juttuja, tehdä esimerkiksi yksi joku deep-biisi ja niin kuin vähän silleen joku reflektointibiisi ja sitten myös niin kuin kokeilla vähän jotain melsuhommia, koska täällä ei oikeasti ole yhtään melodiaa tässä hommassa. Niin toi on jännä nyt, mitä sä tavallaan puhut tuossa, sanoit niin kuin tuossa. Ja sitten toi on täysin ymmärrettävää, koska noihan ihmisen mieli toimii, mutta et siis sä puhut vähän niin kuin ristiriitaisia tavallaan. Et toisaalta sanoit, että sä et niin kuin hirveästi mieti, mitä sä teet. Niin kuin, niin. Nyt sä teit tällaisen vähän niin kuin nyky-soundi-trappi-biisin, ja sitten samaan aikaan sä kuitenkin mietit sitä, että mikä se sun ura on ja näin. Niin, no joo, silleen, mutta sitten kun sä tavallaan saat se paketin, sillä tekovaiheessa ei mieti, mutta sitten kun sä saat se paketin, niin sitten kyllä sä siitä kuulet, että mitä siitä puuttuu. Niin, ja silleen, niin, että jos se kuulostaa niin kuin samalta tavallaan se koko 10 biisiä niin läpi, niin kyllä sä sitten niin kuin oot silleen, että okei, tässä ei ole yhtään niin kuin semmoista koukkuu, eikä sellaista niin kuin kohtaa, mikä on silleen, damn, tää hittas. Tälle. Ja sitten totta kai senkin jälkeen, niin se on niin kuin vaan silleen, että sitten ei sitä voi kelaa silleen, että nyt aletaan tekemään laulubiisiä, vaan että jos sä saat semmoisen biitin, tai jos sä oot mukaan tuottaa jotain sellaista biittiä, mihin se vaan natsaa, niin kyllä se sitten tulee sieltä. Niin kuin, että en mä oon ikinä tehnyt musaa silleen, että mä kelaisin, että okei, nyt mennään seuraavaksi tekemään tällainen biisi. Vaan se vaan niin kuin jostain tulee. Mutta siis niin kuin, että just niin kuin sä sanoit, että puristiritasin joo kyllä, mutta että niin kuin ne jutut vaan kuitenkin aina tulee lopareissa. Ja kyllä sä sen itse huomaat siellä, ja sitten silleen taaksepäin voi miettiä tälleen, että mitä siinä on kelannut, kun näin tapahtuu. Kato, mä tässä vaan projisoin kato hirveästi sitä, kun mä niin kuitenkin näen sun semmoisen, että sun on semmoinen puristipuoli, semmoinen tietynlainen UG-jäärä, niin mä kato vaan aina, niin kuin mä haluan tökkiä sitä esiin, että unohda toi poppishit. Joo. Hei, me oikeisiin duuneihin, harrasta musaa. niin, kyllä. Eikä se ole sellainen asia, mitä voi myöskään oikeasti kelaa, ei sit synny mitään hyvää. Et jos sä kelaat sillä jotenkin, että nyt mun, tiedätkö, jotenkin tässä on ollut nyt viime aikoina jotenkin hieman vaiheessa, mitä tässä nyt oikein pitäisi tehdä tässä silleen musiikillisesti. Mutta ei sitä vittu, kyllä se hittaa, kun se hittaa. Kun sä kirjoitat biisejä, tai lähdet kirjoittamaan niin kuin räppejä johonkin biisiin, niin miten se syntyy? Tavallaan kirjoitat sä ensin, tuleeko sulla ensin joku teksti mieleen vai onko sulla eka se biitti? Mulla on aina ollut silleen biitti eka. Nykyään pystyy tekemään jo silleen, että kirjoittaa johonkin muuhun ja sitten lähtee sen päälle rakentaa sitä hommaa. Mutta en mä ikin ollut semmoinen, kun aika moni tekee sitä, että ne menee studioon ja pystyy vaan suoraan aloittaa niin kuin alusta ja kirjoittaa kokonaisen biisin. Niin kyllä mulla menee aina oikeasti niin kuin 2 viikkoa tyyliin, ennen kuin alkaa kuulostaa jotenkin järkevältä ne hommat. Ja varsinkin nyt, kun on silleen omat kriteerit on paljon korkeammalle, että joka lainilla pitäisi olla joku paikka ja joku läppä, että ei voi vaan niin kuin kirjoittaa semmoista filleriä.
Ja mä veikkaan, että se ei ole edes jengille niin diippiä enää nykyään, koska esimerkiksi vaikka just tässä uutta rappibiisiä kuunnellessa, niin mietin vaan, että ei kyllä, tässä ei ole kyllä niin kuin mitään järkeä näissä sanoissa, mutta kyllä se vaan jengille hittaa silti. Että... Joo, palataan tuohon vielä kohta, mutta se, semmoinen asia, minkä mulle toi tuossa mieleen, että kun puhuttiin tavallaan tästä esimerkiksi vaikka rapin tai grimin tai jos nyt rappikin sitten lasketaan niin kuin omaksi genrekseen, niin lähestyt sä niin kuin eri tavalla, eri kulmasta, eri ajatusmaailmasta siitä, että jos lähdet kirjoittamaan selkeästi jotain grime-lyriikkaa tai sitten jotain perinteisempää rappilyriikkaa, säkin kuitenkin, sä muistat, että olet postannut jonkun vanhan kuvan jostain sun ikään kuin ihan tämmöistä perus Suomen räppiajoilta, niin joo, sanotusti, niin kuin, että sä oot sitäkin niin kuin tehnyt, niin minkälainen muutos esimerkiksi oli lähteä ikään kuin kääntää se sellainen perusräppin kirjoittaminen siihen grimein muotokieleen? No se on vaan sellaista fronttausmusaa ja haippausmusaa ja sellaista niin kuin punchline-vetosta, että tavallaan ennen just esimerkiksi vaikka kirjoitti jostain aiheesta jotain biisejä, niin saattoi vaan kertoa siitä silleen basicisti, että nyt vaikka kirjoittaisi jotain deepia biisiä, niin siihen pitää aina olla jotain läppi tavallaan silleen, että tämä on niin kuin hyvä esimerkki vaikka on tämä 80 biisi Tölöketterällä, mikä on just silleen, että se kertoo siitä, että ei saa tavallaan mitään aikaa, ja se välittyy sieltä aika vaikeasti se viesti, koska se on peitelty tietysti sellaisia, että toiset haluaa katsoa, kun maailma palaa, toiset haluaa ilta palaa tyylisiä läppiä, tiedätkö, että niin kuin, kyllä, no, grime on silleen helppoa. Koska se on vaan niin kuin tykitystä, se on vaan läppää, se ei ole niin aihekeskeistä. Mutta onhan siinä sellainen jännä oma muotokielensä, mikä mun mielestä vaatii jonkin asteista perehtymistä siihen, että esimerkiksi ei se riimien rakenne ja semmoinen, niin se on aika poikkeava kuitenkin sitten jenkkiräpistä, jos esimerkiksi mietitään sitä semmoisen niin kuin samalle sanalle rimmaamista ja semmoista tietynlaista niin kuin ovelaa toistoa. Joo, kyllä, mutta sitten se on kuitenkin oikeasti toustaamista. Mm. Niin kuin sillä, että se voi olla aika niin kuin vapaata. Mm. Jos, kyllä mun mielestä rapin tekeminen on vaikeampaa, ja varsinkin aihekeskeisten rappien tekeminen. Kyllä aina saa freestyle tehtyä, niin kuin, kyllä aina jotenkin saa semmoisen. Ja mun mielestä on kyllä hauskaa, kun jengi pyytää fiitteihin, ja sitten on semmoisia biisejä, missä ei ole mitään aihetta, niin se on kyllä semmoinen, mistä mä tykkään eniten lähteä, koska että siinä on vaikka yksi sana, mikä on tavallaan se, mihin tartutaan, mikä on vaikka se biisin nimi, ja sitten sen ympärille voi tehdä ihan mitä vaan, voi puhua ihan mistä vaan ja tälleen. Että kyllä, sitten jos vaikka lähdetään miettimään vaikka jotain mimmibiisejä tai jotain tollaisia, niin on ne nyt paljon silleen vaikeampia skrivaa. Itsekin siis... Nyt tulkoon tämä julki, on aina joskus, kun grimeä on tullut paljon kuunneltua, niin just tavallaan dikkaa siitä tietyn tyyppisestä rytmittämistä, siinä kirjoitellut jotain tekstejä, niin kyllä aika nopeasti lähtee semmoisessa aika, sanotaanko, uhmakkaiksi semmoiseen tyyliin, niin kuin, että se mitäs vittu se siinä niin tuijottelet osastoon. Se kuuluu asiaan, mun mielestä se on sama niin kuin vaikka punkis. Niin, joo, siis nämä kaksi genreä on tosi lähellä toisiaan. Sen takia sitten ehkä niin kuin aika helppo, huomon itselle aika helppo kirjoittaa ehkä, kun se tulee, se meet semmoisen tietynlaiseen mindsettiin. Mutta just niin kuin puhuttiin kaikista näistä, että kun menee niin kuin musiikillisesti vaihtelee ja tälleen ja näin, niin kyllä mä silleen fiilaan, että minkä takia joku Wiley vaikka on tehnyt niin kuin niitä poppijuttuja sinne väliin, koska se, että sä teet joka niin kuin vuodesta toiseen sitä, että kuinka sä oot se paras MC tässä gameissa ja kaikki muut voi, että sä mennä sinne ja tänne ja tonne niitä, että sä, kyllä se aika yksitoikkoista on niin kuin tekijän näkökulmasta tehdä sitä samaa hommaa. niin, että tekee sitä samaa hommaa uudestaan ja sit siistein, että siinä on se, että sinne voi mennä aina backiin kuitenkin. No niin. Tai sillä ehkä voi mennä, mä tiedän. En mä usko, että kukaan grime-fanikaan oikeasti haluaa kuulla sitä samaa levyä vuodesta toiseen. Oikeasti. Tai en tiedä, ehkä äijästä. No siis samaa levyä, mutta et silleen, että edelleenkin aina, just esimerkiksi välillä rupeaa just Spotifysta vaikka kaivelemaan jotain näitä niin kuin grime-listoja, ja sitten sieltä kautta niin kuin kaivelen taas eteenpäin ja eteenpäin, sitten jostain YouTubesta, niin aina sieltä löytyy jostain 2000-luvun alustakin jotain semmoisia juttuja, mitäs vittu, mikäs tää on, miten mä tätä, vaikka mä nyt silloin en mä sano, että mikään sen, nythän mä puhun tässä ihan kuin mä olisin joku asiantuntija ollut siinä ikinä, ei se ole, mä aina kuitenkin ollut vähän pintapuolinen fiilistele, toki löytyy niin kuin jonkin verran levyjä, mutta että silti niin, että kyllähän se aina antaa jotain, sieltä vanhastakin löytyy, että ai tälleenkin tää on tehty, tavallaan joo, vähän sama, mutta että
Niin, en mä tiedä. Joo, kyllä joo, mä sanoisin sua asiantuntijaksi pelkästään se Ice Rink tota kommentti perusteella sillä, että se oli aika asiantuntijakuulonen kommentti. Ei, mut siis sillä, että niinku, vaikka joku Wiley Godfather-levy, mikä on mun mielestä sillä, ehkä maailman paras levy, niinku, ja se on 2016 tullut, jos ei ole kuunnellut. Kyllä se on tullut. En mä ole sitä hirveästi. Kyllä myörätnäköinen, se on jäänyt vähän kuuntelematta. Se on sairas levy, mutta siis sillä, että eihän siinä ole niinku mitään aiheita. Mm. Se on vaan niinku, okei, on siinä yksi mimmibiisi. Yeah. Mutta just tota mä meinaan silleen, että yksi poikkeaa ja sitten mennään takaisin. Se on se, mitä mä koitan itsekin tehdä. Mutta niin, että se on siinä genressä on vaikea niin kun lähteä tekemään tavallaan. Ja silleen mun mielestä biisi tekemisen vaikea kulma on se lähtö, että niin kun, mistä sä haluat tehdä biisi, mistä mä kirjoittaisin silleen, että mikä olisi niin kun mun kuulonen näkökulma ja niin kun mun näkemys tästä. Mm. Ja sit kun sä oot tavallaan, kun sä oot tehnyt, toinen mun mielestä vittumainen hetki on se, kun sä oot tehnyt sen biisin, ja se on niinku se teksti olemassa, ja sit, jos mä tietysti ajattelen tämmösen niinku bändinäkökulman kautta, ja sit jossain kohtaa sä oot, vittu, sä oot veivannut sitä samaa biisiä, ja veivattu aika helvetissä, että onko tässä oikeesti mitään järkeä? Niin, jep. Ja tää on ihan skeida. Ihan skeida. Vedetään äkkiä nauhalle. Sitten kun se lähtee levynä ulos, jengi diikkaakin, että se, no ei se ollutkaan äskeitä. Niin, mutta se on häröä, koska silleen vaikka just joku, silleen nyt jos taas mennään takaisin 2016, ja se on semmoinen, mikä on ehkä vähän mun taakka myös, että sitten aina palaa jotenkin takaisin siihen, että millä tuo koko homma on lähtenyt ja analysoi, että mikä siinä on se homma, mikä on toiminut ja tälleen. Että silloin kun Ludo on niinku eka kerran tullut, niin ei me kelattu, että se on mikään hittibiisi ikinä. Ja silleen, että me käytiin Lafkoille sen biisin kaa ja jengi kuunteli sitä biisiä ja oli silleen, joo, ihan hyvä, mutta tälleen näin. Ja sitten se on kuitenkin mun eka kultalevy silleen, se biisi. Ja silleen, että kuinka moni lafka sen niin kuin sanoi, että tämä on ihan paskaa. Että sä kokeilepa laulaa, että tehdään vähän tuommoista Craig David-hommaa, että sä tälleen näin. Siis mä muistan, kun mä oon kuullut sen eka kerran, mulla on autos ja tätä näin, niin tuli just Ludo. Sitten mä olin niin kuin, että mitäs vittu, että nyt on muuten biitti kohdalla. Mitä vetää sua? Vittu, mikä tää on? Tää on joku töölön joku vittu. Kun mä siinä kohtaa vielä en silloin niin kuunnut niin paljon Yle X:ää niin kuin muuta kuin autosta. Vittu, tää on helvetin kova. Sitten ei mennytkään kuin hetki sitten, kun kiskakin rupesi soimaan. Ja mun mielestä se on semmoinen niin kuin, kyllä, että se on semmoinen biisi, mitä kannattaa ylpeästi vetää niin kuin aina. Kiskakin. Niin. Joo, kyllä. Elämän loppu. No okei, siis musta nyt tietysti ketterää monet muutkin biisit, mutta jos joku, niin kuin, jos jotain, niin kuin, vaikka kuinka rupesit sooloilemaan ja tekee mitä tahansa, niin kyllä se on sellainen biisi, mikä aina pitäisi olla setissä mukaan. Se on fakta, mutta siis se on läppä, kun sä vedät sitä liven, niin tai silleen sitten sen tajuu, että kuinka tavallaan laiha se koko biitti on ja tavallaan miten pieneä asiaa se rakentuu silleen, että jos mä saisin nyt ton biitin ja mulla ei olisi mitään. Siis se biisi on syntynyt silleen, että Noakin, ja tää on nyt paljastus, nyt tulee äijällekin paljastus. Se, Kiska kiinni ei ole mun keksimä läppä, vaan se on silleen, että Noakin on juossut teknoreiveistä, että sä tullut sieltä toiselta puolelta, ja sä puolelta juossut silleen, nyt tää Suomen shutdown, kiska kiinni, ja lähtenyt menemään. Ja sit mä olin, niin muuten, niin kyllä, toi oli kova. Joo, oli kova. toi oli hyvä läppä. Ja sit kun jotenkin, se on vittumainen, kun jää sellaiseen loopiin, että kelaa jotain tollaista asiaa silleen, miten tekisin tämän uusiksi. Ja se on silleen, mitä ei saa tehdä. Mutta musa on kenttä niin, silleen niin, mielenkiintoinen. Se on tietyllä tavallaan semmoinen vanha soundihan, se on osa sitä juttua niin, tavallaan myös. Niin. Jos sä puhutaan semmoista biisistä, joka on niin kuin niitä oikeita referenssejä, nyt kun menee studiolle, niin on ollut silleen, mä olisin tehdä vähän tollaiset biisi, heitä sinne, tiedätkö, Amen Breakin taustalle nyt, tiedätkö, ja joku kunnon baseline, ja sit tehdään tää homma. Miten se pitäisi rakentua, mutta sitten jos alat miettiä, että mikä olisi niinku kiska kiinni hyvä synonyymi tälleen, että meininki lähtee käsistä. Niin sokkaan irti. No joo, se joka kyllä. Sekin oli musta joku läppä, minkä Jari oli jossain kuullut, niin, ja sitten niinku siitä tuli se biisi. Niin, no mutta noin kaikki syntyy oikeasti, että varmaan miten noin kaikki tollaiset tarkeneet ja kaikki muut biisit syntyy, että joku heittää joku ilmaisu, mitä sä et ole ikinä kuullut ja näin. Mutta palatakseni vielä niin, että musageimi on siitä läppägeimi, että jos sä teet vaikka bisnesmaailmassa, keksit hyvän idiksen ja sä niin kuin breikkaat sille, niin sä pystyt raidaamaan sitä todennäköisesti vaikka kuinka pitkään. Mutta jos teet musassa, keksit yhden hyvän idiksen, niin sut pitää seuraavaksi keksiä saman tason idis. Tai parempi. Niin, tai parempi, fuck, niin kyllä. Ja sille, kunnes sä saavutat semmoisen tietynlaisen Rihanna-statuksen, ja vaikka sä julkaisit biisin, missä piereskelet mikkiä, niin jengihän rakastaa Kanye. Sitä. Kanye niin, on mun joka käytännössä varmaan käytännössä piereskeleekin mikkiä niin, nykyään. Joo, pystyy tekemään niinku asioita ihan silleen sinne, tänne tonne. Ja jengi kyllä niinku löytää sieltä jotain syvää. Get it.
Mä en vaan tajua, se on musta ihan paskaa. Siis wow. Mutta toisaalta, okei, wow. Nyt tullaan semmoiseen tietysti, niin kuin, tavallaan, kun mä oon jälleen sitä vähän väärää ryhmää monella tavalla. Nämä Kanyen, mitkä nämä on nämä sen pari ekaa levyä, nämä, jos oli näitä kuin yliopiston nimet, Sophomore. College Dropout, Graduation. Niin, tätä näitä, joo, läsillä. Ei ne puhutellut mua ikinä. Se oli semmoista räppiä, kun se tavallaan, että mun mielestä viimeinen hyvä, viimeisiä hyviä räppijuttuja on Wu-Tangin eka levy, Grave Diggersin eka levy, ja sitten muutama eka tota, Wu-Tangin niin kuin soolo. Ja sitten sen jälkeen niin kuin räppi, se on niin kuin puhutaan 90-luvun alusta, niin kuin just, sun puhelin muuten rätisee vissiin läpi. Sorry. House of Pain, Cypress Hill ja näin, kun ne oli tavallaan, niin sen jälkeen se on niin kuin ollut mulle vähän semmoinen, ei nyt kuollut genre, mutta enää epäkiinnostava. Mm. Niin siitä kontekstista Kanye on mulle aivan semmoista niin kuin New Jack-kamaa, joka ei ole kiinnostanut mua ikinä. Mm. Paitsi että Gold Digger on kova biisi ja sitten hänen ja Jaycen tämä Niggasin Paris on helvetin hyvä biisi. Mutta siinä se rupeaa olekin. Mä teen sun kohdalla poikkeuksen taas asiassa, mutta mulla on semmoinen sääntö musiikista, että ei kannata keskustella musiikista semmoisen ihmisen kanssa, joka ei fiilistele Kanye Westiin. Mä oon nähnyt jotain tämmöisiä. Sun kohdalla voi tehdä poikkeuksen, mutta siis sun... Ja se ei edes liity siihen, että sun pitäisi fiilistellä siitä, sun pitää vaan myöntää, kuinka ison vaikutuksen se on tehnyt. Ja tämä, että sun 808 and Heartbreak, se on tullut niinku 2008, ja se, silloin kun se tuli, niin jengihän vihasi sitä. Mm. Ja se sai siitä niin paljon skeidaa, että tämä on rappi, pelkkää autotunne, sössötys, rakkauslaului, pelkkiä rakkauslaului, koko levy. Nyt kaikki tekee sitä vittu samaa paskaa. Niin, ja siis sun täytyy tajua se, että kuinka iso jäljen se on jättänyt koko tämä homma. Mm. Ja silloin, kun se tuli, niin se oli floppi. Tiedätkö, sillä, ja sitten niin kuin My Beautiful Dark Twisted Fantasy tavallaan pelasti sen äijän, se seuraava levy, mikä on sillä, myös mun mielestä niin kuin todella kunnianhimoista musiikkia. Varmasti, joo, siis jälleen tulen tähän, että enhän mä niin kuin tietyllä tavalla kiellä sen merkitystä. Totta kai, jos kundi on tuossa asemassa, missä se on, niin onhan se tehnyt silloin jotain merkittävää. Jälleen, ei se silti taiteena puhuttele mua. Eikä sen tarviikaan. Niin, se on niin, vaan just se, että sitten kun jengi... Puhutaan asiasta. Niin. Kyllä, mutta silloin jos jengi sanoi, esimerkiksi mä olin yhden mun vanhan friendin kanssa just studiolla sillä, että se halusi niinku tuottaa mulle jotain rappijuttuja, koska se oli aloittanut tuottamisen ja se oli niinku, ei musapiireistä tuttu kaveri mulle alun perin. Yeah. Ja sitten kun me puhuttiin jotain musiikista, niin se sanoi, että sen mielestä Kanye West on ihan skeidaat ja että sä et ihan niinku sillä, että ei pysty arvostamaan yhtään. No, ja sitten kaikki nämä South Park Gayfish-läpät ja tolleen muut semmoiset basic-hommat, niin sitten mä olin vaan silleen, että okei, mä tiedän, että tästä ei voi ikinä tulla mitään, jos sä sanot noin, koska varsinkin musan tekijänä sun pitää ymmärtää se, että mikä vaikutus asioilla on niin juttuihin ja silleen, että kuinka joku Young Thug tavallaan, että kuinka merkityksellinen vaikka se on silleen, että kuinka paljon niin kuin siitä hittirappisoundista, mitä porukka tekee nykyään, niin johtuu vaan just jostain Young Thugista, 808 and Heartbreakista, ketä kaikki muut, Chief Keef, kaikki. Ja siis musta se Pusha T-levy, minkä Kanye on tuottanut, se on helvetin hyvä. Niin, if kyllä. You know, you know, ihan, Daytona, ihan vitu bangeri, ihan semmoista old school. Mm. Siis siinä on niinku sitä semmoista, siinä kyseessä biisa, mutta se levy on muutenkin ihan hyvä. Kyllä. Niinku läpi, kun ei ole liian pitkä ainakaan. Ja sama homma Drakeista, ja mulla on tästä mun niinku lafkabossi Kubenkaa tosi usein silleen vääntöä siitä, että niinku Drakein tavallaan, että kuinka tärkeä se on, ja tavallaan, mitä, onko se Drake, kova, Drake onko se fiksu. Drake ainakin pilannut Stone Islandin. toi sen mainstreamiin. Mutta silleen, että just vaikka sekin jäi ja julkaisi nyt tämmöisen TikTok-tanssibiisin, tiedätkö sä. En mä tiedä, kuinka kärryillä sä oot siitä, mutta silleen, Just ton vasen verran. Jalka ylös, oikein jalka sivuun, tiedätkö, tollaista niinku tanssiohjemusaa, mikä on mun mielestä silleen, joo, se ei kosketa mua ollenkaan, enkä mä tee itse mitään tanssivideoita, mutta mun niinku pakko fiilistellä sitä, että kuinka tavallaan niinku pystyy vaan mennä jokaisen asiaan vaan messiin ja tehdä ihan niinku mitä haluaa. Ja tehdä vittu miljoonia. Kyllä, ja silleen myös se, että ei ota sitä niin vakavasti, silleen, ja mun mielestä se on siistiä, että sä et kelaa sillä jotakin hirveä taiteellisesti kunnianhimoista projektia, vaan sä voit julkaista tämmöisen TikTok-tanssibiisin, jos sä haluat, ja sitten mennä seuraavaksi backiin. Ja sekin äijä on duunannut ihan sairaita levybiisejä, ne ei ikinä ole niitä hittejä, niin, siis mutta nekin on kunnianhimoisia. Onhan se räppä, siis Drakein, mä täytyy sanoa, että en ole siis niin hirveästi perehtynyt, mutta olen yrittänyt kuunnella, niin se yksi, mikäs piru sen nimi, Down for What, mikä sen biisin nimi oli? Nice for What. No, sehän on siis ihan erittäin pätevä rap laulelma.
Kyllä siinä, mutta että siinä näkee, että kyllä se niinku osaa, mutta suurin osa sen musiikista jälleen on niinku mun korvaan tyyppeitä, mutta sitten se onkin taas, että kenelle, sehän puhuttelee selkeästi kokonaista sukupolvea todella vahvasti. Kyllä, ja sillä pitää myös ymmärtää se, että mikä vaikutus näillä asioilla on, koska esimerkiksi vaikka Töölön Ketterä, mä veikkaan, ei olisi ikinä mennyt siihen asemaan, ellei Drake olisi ottanut Boy Better Know -tatuointia ja tiedät, sä haipannut niin kuin Skeptaa ja kaikkia noita muita. Silloin BBK-tatska sillä äijällä. Okay. Niin kuin silleen, ja silleen, okay. Se otti Skepta sen levylle kanssa, yeah, tiedätkö, ja niin kuin nosti niitä äijiä todella paljon, ja koko Grimes-kene. Ja Jenkeis varsinkin, joo. Joo, ja silleen, että se teki myös silleen, että en mä tiedä, olisiko se ollut flows, se ei olisi ollut, tiedätkö, jos ei tota kaikkea olisi tapahtunut. Niin. Se kuitenkin launchasi tavallaan sen grimin toisen aallon silleen isommin. Niin. Se olisi voinut jäädä pelkästään paikalliseksi ilmiöksi. Ja sille tämä oli mun mielestä hauskaa asia, koska ei se niinku mun vaikuttamiseen tehty, kun en mä silloin niin paljon sitä kuunnellut. Mutta silloin, että kun kävin niin lafkoille, niin oli just silleen yksi hyvä lausunto semmoiselta yhdeltä AETR:ltä, jota en nimeä, oli silleen, että no kyllähän tämä grime nyt toimii, tai katsotaan mitä Drake tekee seuraavaksi. Niin kuin silleen, että se... Ja shout out Ville Galle, joka ei mieti tollaisia asioita. Mä en tarvitse ikinä kuulla noin tyhmää lausuntoa sieltä, tai Kubek myös. Niin sillä, että näillä asioilla on vaan niin, niin isoja sellaisia, että vaikuttaa toisiinsa. New Orleans Bounce oli tavallaan kanssa, se on tehnyt ihan uuden paluun musahommaa just näiden Nice for What ja kaikkien näiden biisien takia. Okei, tämä on mulle täysin tuntematon. Ja kyllä siellä totta kai on myös se on semmoinen äijä, joka raidaa kyllä semmoisia tekijöitä, nuoria tekijöitä ja ottaa sieltä tavallaan niitä hyviä juttuja, hyviä flow-juttuja tälleen. Ei välttämättä heitä edes kunnia-osoituksia tavallaan niihin suuntiin, mutta kuitenkin nostaa niitä niin, tavallaan. Joo. Se on siis tavallaan niin kuin cat, joka on hereillä. Kyllä, kyllä. Ja silleen saa myös paljon skeidaa siitä, mutta en mä tiedä. Niin, mutta just tavallaan se tietyssä kohtaa se miljoona kärpästä ei voi olla väärässä. Mutta jälleen se on tavallaan se, että ei se niin kuin muuta sitä, että se ei vaan niin kuin puhuttele. Niin. Mutta tässä just tullaan tavallaan siihen, että tietysti mulle on tämä tämmöinen nykyaikainen tämmöinen, no kai ehkä semmoinen mumble rap nyt on jo vähän niin kuin mennyttä, mutta että semmoinen, onko se nyt sitä trappia tai sitä, mikä on mun mielestä, mun korvaan monesti esimerkiksi niin kuin lyyrisesti aivan helvetin köyhää. Et ne rapit on siis niin kuin teknisesti ja sisällöllisesti ja vaan yksinkertaisesti johon niin kuin laini määrältäänkin aivan vitun paskoja. Niin, tavallaan, ja sitähän nimenomaan tämä tämmöinen nuorempi polvi edustaa aika vahvasti. Nykyään tärkeintä on se, että se on wave. Mikä se on? Sillä, että se on vaan fiilis, sillä, se on vaan vibe, että se ei ole sillä, sen ei tarvitse olla teknisesti hyvä, sen ei välttämättä tarvitse olla mitään järkevää tekstiä, jos se siinä on vaan semmoinen. Siinä tarvitse osata laulaa, kun tuntuu, että nykyään jokainen fucking biisi on niin kuin vedetty vaan autotunnella, että siellä on joku jätkä vaan niin, nyt oli kyllä niin faija kommentti. Mäkii trackille ja sitten se on, mutta eikö tämä ole vittun fakta? Oletko kokeillut ikinä autotuneen? En. Niin, jos sä käyttäisit, niin sä tajusit, että ei se ole niin yksinkertaisesti, että sä voit vaan mennä sinne Mäkiin ja sitten se laitetaan jotenkin ei, oikein. Ei tietenkään, mutta siis se soundi on ärsyttävä. Joo, mä oon samaa mieltä siitä, ja varsinkin sille mä oon, no ehkä vähän nyt osuu omaan nilkkaan, mutta ja, mä oon ja sanonut... Kyllä, ja kyllä mä niinku shoutoutit Anssille, Anssi on joutunut autotunnettelemaan mun aivan päin helvettiin lauleltuja juttuja, aamupoikeen, ne kuulostaa yllättävän hyviltä. Kyllä sillä aikamoisia taikatemppuja tehdään. Kyllä, mutta sitten varsinkin jos puhutaan niinku tavallaan semmoista live-tunnen nauhoittamisesta, niin ei kyllä sulla pitää olla melodia, ja kyllä sun pitää osua johonkin kiihin, että se tavallaan toimii. Et sillä, ja tämä osuu nyt niinku omaan nilkkaan, niin kuin mä sanoin, koska mä oon itse käyttänyt paljon autotuneja. Mulla on tyyli siihen, mutta, ja se on tosi pieni se autotune, mutta mä oon sanonut aika usein, että white boys can autotune, että se ei kuulosta niin hyvältä, koska useimmin, kun ne laittaa live-tune päälle, niin se on ihan tällä, että nylon beat hommaa. Niin esimerkiksi tuota, rakas vaimoni Iidalle tuossa, että mitä se haippasi tätä biisiä, joku William vai mikä se oli. Äijähän pisti sieltä heti saman tien pientä kommenttipöytään. Nyt tulee julkiseksi tämä. Ei ole mitään vihaa. Niin. Mutta toi oli semmoinen asia, missä mun piti vaan tavallaan myöntää, että mä en ehkä nyt ymmärrä tätä asiaa. Ja mun pitää perehtyä. Ja mä oikeasti mä oon kuunnellut sitä biisiä aika paljon, vaan mä oon miettinyt, että miksi, että mikä tässä resonoi porukkaa niin vahvasti. Ja se on aika hittiä, sillä ilmeisesti sen kunnin biisissä kuullaan muutenkin, ne on kaikki ihan samankuuloisia mun korvaan. mä oon kuuntelut sitä koko ajan, mä en sanoa ihan yhtään vettä. Niin, mutta se on just silleen, että jos sä laitat nyt jonkun räppihittilistan pyöriin, niin ei se ihan hirveästi, se variaatio ei ole hirveän iso.
silleen, varsinkin just jenkki niin, soundissa. Niin. Mutta sitten taas, että sieltä on aina niitä semmoisia juttuja, mitkä poppaa siellä tavallaan alapuolelle, esimerkiksi vaikka joku drilli. Mm. En tiedä, onko tuttu homma. No siis sen verran, mitä te olette sitä soitellut, ja se, sekään ei ihan hirveästi puhuta. Okay, sekin on vähän liian lussu. Mutta silleen, että just vaikka, no nyt palataan taas, mutta Drake teki just kans drillibiisit, tai on tehnyt paria ja silleen nostanut sitä hommaa ylöspäin, ja mun mielestä on siistiä, että se siinä on taas jotain uutta. Mm. Ja se on siisti, tai mä oon miettinyt aina, että milloin niitä uusia juttuja alkaa tulee, niin tuossa on yksi niistä. No mitä on sun mielestä niin tällä hetkellä Suomessa semmosia, ketä sä niin reittaat, ketkä sun mielestä tekee hyvää juttua? Mä oon jotenkin niin huonosti kuunnellut suomalaista musiikkia, kun mä oon ite tehy. Mä sanon, mun mielestä Slicky ja Hamuelus on kovia. Mun mielestä Kube on silleen ehdottomasti niin ykkönen. Se Kube uusi levy on ihan kyllä. Kyllä siis se on ollut mulle aina silleen sellainen äijä. Varsinkin tämä Folla on niin kuitenkin semmoinen, että siinä on pitkästä aikaa suomalainen rappibiisi, jossa tämä sanottavaa. Kyllä. Niin kuin aidosti. Skorpionilla on paljon kovia junnuja, Lil Ski 6, tai siis Ski 6 nykyään vaan, se on mulle silleen, sitä mä fiilaan ihan sairaasti. Kava ja Shorty on kovia, kyllä silleen, mä haluan sanoa mitä itsestään selviä, joku gettomassa, kaikki näitä mä reittaa kyllä ja arvostaa silleen paljon. En mä tiedä. Siis itse asiassa Selly Scooter, se tulee kovaa. Se tulee kovaa, koska se on semmoinen ainut äijä, että mä oon kuullut Suomessa tekemään sen mumble-homman sillä että se kuulostaa siltä, mitä jengi yrittää tehdä. Eikä silleen, me ollaan vielä vähän tässä silleen mietitty sitä, että miten niitä sanoja saisi selvää jatkossa, mutta se tulee vielä. Mites tossa Grime, onko siellä ketään semmoista junnui nousevii, kuka se oli se kundi, jonka biisissä fiittasitkin tosi joku aika sitten, tai semmoinen nuori jätkä, vähän semmoista grime-tyyppistä. Mä muistan mitään. Itsekään muista enää. No, Avanto on sellainen kova turkulainen junnuja, ja kyllä toi grime on vähän dead. Ikävä kyllä, tai sillä tällä hetkellä, mutta sen takia mäkin aion julkaista nyt tässä lähipäivänä niin sendii kaikille noille taas noille äijille. Kyllä mä tein jo vähän. Aha, okei. Tai on niinku valmiin. Hyvä. Enää, mutta siikaa, että onko täällä mitään sellaista, mitä voisin nostaa nyt. Mutta ei tää kyllä ole suomalaista, ikävä kyllä. Sillä Kube on mun mielestä vaan niinku ykkönen. Niin, Kubella on musta aina hauska jotenkin se, että miten monella tyyleillä se on räpännyt, tehnyt musaa. Kaikenlaista musaa. Joo. Ja se on kans silleen, tiedät sä, mulla on silleen musahomma on niinku se kulminoituu vuoden 2014 blogfesteihin, kun mä olin siellä tsiigaas silleen, että mitä täällä, kun mulla oli pakko mennä katsoa Rick Rossia, mä olin tosi kova Rick Ross-fani. Mm. Ja sit mä kävin siellä niinku odotella tsiigaa vähän niitä kaikkia muita artisteja, mitkä oli silleen, että oli just Kuben keikka ja sit oli Tippa oli siellä ja tälleen näin. Ja silloin mä olin muistanut, että hän oli vielä silloin tee. Niin, kyllä. Silloin vielä, kun on hyvä Tippa tee. Tämä nykyinen kitaran rämpytys paska ei kyllä puhuttele mua yhtään, mutta nämä vanhat kunnon paukuta sun pimppiä näin, niin nämä on ihan vitu. Joo, ja silloin oli silleen kova meininki, mutta mä muistan, että kun mä tsiikasin sitä keikkaa, niin mä mietin, että jos nuo äijät on tuon, niin ei tässä kyllä kauan mene, niin kyllä mäkin tuonne meen vielä, tietsä. Ja silleen Kube keikalla bounssasin, ja mä muistan, että mä olisin silloin kaikki sanat ulkoa, niin vedin vaan sieltä, että sä silleen ihan vibes. Sitten meni jonottaa sitä Rick Rossin keikkaa ja sitten oli Sinisabotage oli keikalla, siis mun vittu toi on niin pommi muija, että joku päivä vielä teet se tälleen näin. No sit niin kävi. Niin kävikin. Näin kävi. Kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista, uskokaa. Yep. Sitten tuosta itse asiassa tulikin mieleen aihe, mihin pitikin mennä, tämä teidän tämmöinen artistillinen parisuhde, miten se skulaa? Tavallaan sparraatte sitä keskenänne niin kuin musiikin kanssa. Ei, kyllä meillä on niin jotenkin eri musamaku sillä oikeasti. Meneekö se pata jumiin, kun sä soitat kaikkea vittu junkka ja menee kyllä, kyllä. Voit sä vittu panna jotain, jos on jotain jälkeen, sä oot katsona kolina. Mä joudun jostain, että tiedätkö jotain R&B-vinyylejä paljon sillä tavalla, kun tiedätkö, mä laitoin toi, just se Wiley Godfather, mistä aiemmin puhuttiin, että niin. Kun siivouspäivän laitoin soimaan, ja se oli vaan, että vittu oikeasti. Meillä on kanssa sama, tiedätkö, että
Iidan musamaa kuin enemmän sitä Tuure Boelystä ja meikäläinen enemmän se osaa Satanic War Master-osastolla, niin ei ihan hirveästi kuulla samoin. Niin, mutta kyllä sillä täytyy sanoa, että jos jotain bonaria, niin kyllä ne aina sillä löytää sillä, vaikka joku niin kuin vanha R&B on mulle aina ollut sillä tosi tuntematon game, eikä ole sillä ollut lainkaan kiinnostava. Mm. Ja sitten nyt kun on niin kuin paljon kuunnellut sitä niin kuin Sinin kautta ja sillä sitten myös niin kuin uudempaa vähän jotain R&B-poppihommia ja tällaista. Ja paljon niin kuin mimmiräppäreitä, niin kuin vaihtoehtoisempiakin sellaisia ja muita tällaista, mitkä olisi muuten jäänyt huomaamatta, niin ne on sillään mennyt niin kuin, tai on tajunnut. Ja sitten taas toisaalta niin, että kyllä niin kuin, totta kai Sinikin löytää jotain varmaan niistä mun jutuista. Et kyllä siellä oli jotain niin kuin konemusabiisejä ja kaikkea, mitä sieltä sen levyltä on tulossa. Niin, siis tavallaan tuli vaan mieleen, että kun mä kuuntelin sitä uutta stygeä, niin totta kai tiedät sä, yrittää niin kuin kuunnella ja sitä kuuntelee tietyllä tavalla, mutta tuli vähän se, niin kuin mä mietin, että mä en yllättyisi, jos sulla olisi ollut jotenkin jotain niin kuin näpit siinä biisissä. Siinä ei kyllä ollut. Okay. Joo, joo. Eikä no, sillä tavalla nois muutenkaan sillä, että jotenkin, en mä tiedä, onko se ehkä jotenkin vaikea ainakin niin kuin tehdä mun mielestä yhdessä sillä jotenkin luontevasti, koska sillä himaa aikaa, niin, studioaikaa, niin. Studioaikaa ja tälleen. Ja sitten myös se, että pitää myöntää, että meillä on aika erilaiset musamaut, niin sitten aina välillä ei välttämättä kaikki jutut resonoi. Mm. Ja sitten tietysti, kun te olette molemmat myöskin artisteja, että se on eri, jos toinen olisi tuottaja, toinen artisti, niin siinä. Mutta joo, kyllä mä oon miettinyt, että olisi kyllä ihan kivaa sillä ja tehdä vaan niin kuin aina jotain sessarihommia niin. Siellä. Ja onhan täällä tämä yksi tämmöinen söpöbiisi. Niin, söpölybiisi, kyllä, nimenomaan. Tai sä fiittaat hänen biisin. Joo, kyllä. Tuliko se ihan luontevasti vai oliko se joku levyyhtiöidea vai mitä kautta, että päätte sen niin heittää? Kyllä se oli ihan luonteva homma, mutta no kyllä mä nyt ehkä itsekin olen vähän samaa mieltä, että oma puoli ainakin ehkä vähän liian meni söpöilyksi, mutta aluksi piti tulla kunnon bangeri street homma, mutta sitten mä jotenkin aloin vaan kirjoittaa jotenkin. En mä tiedä, me oltiin lomalla silloin yhdessä, kun biisi tuli, niin sitten mä olin jotenkin ihan silleen, sydän paukutti rinnassa. No, mut helvetti, eihän siinä niin. Kaikkea pitää duunaa, niin, kaikkea on pakko duunaa. Mitäs nyt tosiaan, kun korona kriisi on päällänsä ja keikkaa ei esimerkiksi hirveästi pusketa nyt. Ei mitään. Artistilla on vähän semmoinen, toisaalta tietysti niin kuin hyvä aika ehkä vetäytyä ja mietiskellä asioita, mutta onhan se tietysti hankala kirjoittaakin, jos on semmoinen jatkuva tietynlainen huoli siitä huomisesta. Niin, en mä tiedä, en mä jotenkin sitä ajattele silleen niin aktiivisesti, että mä jotenkin ajattelin silloin aluksi ekalla viikolla tai ekoilla viikoilla, kun toi homma tuli, niin mä mietin koko ajan sillä, että miten jengi voi muka tehdä jotain luovaa nyt, että jotenkin, että ei tässä niinku, ja varsinkin kun se tuntuu, että nyt kun on oikeasti aikaa, niin nyt sä pitäisi sitä tehdä, ja sit kun sä kelaat sitä tolta kantilta, niin ei se ainakaan tuu sieltä niin se juttu, mutta kyllä tässä nyt on ihan hyvin taas, kun musta tuntuu, että maailma menee eteenpäin tavallaan, että on päässyt jo siitä pahimmasta pelosta pois ja käsienpesu on jäänyt päälle ja turvassa pysyminen, niin kyllä sieltä aina jotain tulee, mutta kyllä toi keikkahomma nyt varsinkin kokeekin, jotka tietää sen, että tammi ja helmikuu ja maaliskuukin osittain aika hiljaisia kuukausia niin kuin keikkojen puolesta, että sitten niin keväällä alkaa se keikkahomma, ja nyt kun piti taas alkaa keikat, niin kuin mullakin, niin sitten suoraan tai näin, ja sitten Kube koko kiertui, että tiiätkö, mihin piti olla myös messissä, että niin koko homma meni tuossa ohi, niin oli kyllä vähän just silleen, fuck. Ja nyt ei ole tavallaan mitään tietoa, että koska homma taas niin kuin tasoittaa, että palaa. Niin, näinpä. Ja että sitten, että tavallaan nämä taloudelliset vaikutukset on niin kauaskantoiset, että vaikka yökerhot ja tuollaiset keikkamiset aukeisi, niin onko jengillä kohta enää fyrkkaa käydä, jos kaikki on pari kuukautta lomautettuina tai saanut fudut, niin jengillä on enää varaa lähteä mihinkään ulos. Tiedätkö, ei. Vetää. Niin kuin ne istuu himas dokaamassa, kuuntelee levy. Sitten kun toi palautuu, niin sitten se on silleen, että alkaa noin yökerhot tekee tavallaan niin kuin bisnesmielessä sitä hommaa, että ne buukkaa niitä isoja artisteja, mitkä myy varmasti loppuun, että saadaan tiedätkö, niin kuin taas vähän niin kuin massia sinne kassaan. Mikä sitten tavallaan niin kuin kaikille meille tavallaan vähän pienemmille artisteille meinaa sitä, että todennäköisesti se, vaikka toi tilanne tuosta palautuisi, niin ei sitä keikkaa välttämättä tule siltikään. Mutta en tiedä, kyllä
vähän käy sääliksi näitä kaikkia ravintolayrittäjiä ja kaikkea, ja niin kuin tuossa äsken puhuttiin, niin pitäisi melkein jotain yrittäjätukia tässä nyt alkaa hakea, mutta en ole vielä mennyt sinne asti kyllä. Niin, en mäkään vielä, mutta katsotaan mihin tämä johtaa. Ei sitä auta surkutella. Ei sitä auta surkutella, mutta välttämättä mun mielestä ihan kaikkeen ei kannattaisi vitu installiveekään tehdä sitä. Joo, tota mä kyllä haluan sanoa, kuka jaksaa tsiigaa niitä? Mä en ymmärrä, mä en tajua, oikeasti. Mun paras oli se, kun se oli se, kuka se oli se You're Beautiful biisi tekee, mikä James Blunt vai mikä se oli, niin se oli just silleen, nyt kaikki niin kuin on yhdistynyt, kaikki artistit ja laittanut näitä IG-livejä pystyyn, niin mä ajattelin, että mä seivaan teet kaikki, enkä aio tehdä sitä, vähän samalla tavalla sillä, että totta kai se on siistiä tehdä konsepteja, mutta ei ainakaan kyllä itse jaksa kiinnostaa kyllä tsiigaa mitään tuollaisia. Ja mun mielestä on helvetin tylsää tsiigaa niin keikkaa, että bändi soittaa vaikka se treeniksi tai jossain lavallakin tai tilassa. Mm-hmm. Jos se ei ole yleensä. Niin, se olisi ollut varmaan silloin aluksi ehkä jotenkin ihan mielenkiintoinen konsepti nyt varsinkin tässä vaiheessa. Niin ei, ja sillä se on niin läppä, että kun miten sitä tarjottiin jonain ihme vaihtoehton sillä, että on niin kuin alan selviytymisellä, niin ei se vaan ole. Niin. Ei siis, se vaan ole sama. Joo, siis ajatellaan se, että joku vielä pyytäisi rahaa siitä, että mä katson jotain. Niin. Vetämässä niin kuin treeniksi. Mä oon elämäni roikkunut treeniksi. Mutta se... Eiköhän ne ole nähty näitä ja demot. Niin. Siis, ja varsinkin kun näytät, että YouTube on niin kuin täynnä ilmaista musiikkia. Että okei, no takai tullaan tähän tietysti, että onhan yrittäjää tukea. Siis mun mielestä se on niin kuin ollut hienoa nähdä, että itsekin kun on yrittäjä, niin kuinka ihmiset sitten paljon myöskin tulee ostamaan ihan vaan silleen, että halutaan vähän jeesaa sitä kulmakunnan niin kuin kahvilaa ja näin päin pois. Mutta että... Jossain kohtaa se niinku jengi, kaikin rahat loppuu. Niin. Joo, kyllä. Ja sitten kyllä vähän semmoinen niinku pikku syyllistäminen alkaa maistua jo tuossa hommassa, mikä tuossa nyt silleen viime aikoina ollut, että jossain Facebook-ryhmissä, missä on, niin tulee jotain, hei mun äiti on hieroja ja nyt ei ole töitä, että tukekaa paikallista tällä ja näin. No mikä on silleen ihan hyvä. Ei ole monilla muillakaan. Niin, just nimenomaan silleen, että onko tämä nyt se aika, kun mä lähden vittu hierontaa, tiedätkö? Tämä ei ole ainakaan se aika, tiedätkö? Ja, mutta, että... Ja sillä ikävä sanoa näin, koska sillä se on aika sillä semmoista jenkkiajattelua, mutta sillä että tämä on se juttu, mihin me lähdettiin, niin nyt ei auta mitään, tiedätkö, että jos mäkin olen tiedätkö, luottanut jo 4 vuotta siihen, että kyllä niitä keikkoja tulee ja sitä massia tulee, niin nyt kun niitä ei tule, niin en mä tiedä, oma vika se on. Niin. Ei se kenenkään muu vika ole. Kapitalismi pettää meidät kaikki. Sitten kun oli, tiedätkö, just oli kaikki noit adresseja sillä, että nyt pitää lisää suomalaisen musiikin määrää Yle radiokanaville esimerkiksi sillä, että, ja mikä on mun mielestä sillä ihan hyvä niin kuin yleisestikin, että suomalaista musiikkia tuetaan, mutta että pitääkö se koko tavallaan lähteä tuollaisella mielistelykulmalla silleen, että nyt pidetään omista huolta tavallaan. Vittu, ei, kun soittakaa hyvää musaa, tiedätkö, että jos se musa on paskaa, niin älä soita sitä. Niin, no oikein on totta. Mutta tavallaan ehkä niinku Yleltä, joka on julkisen palvelun ja valtion ja omistama ja verorahoitteinen kanava, niin muista niiltä se on vähintä, mitä voidaan tehdä. Joo, ne teki se. Niin, ne teki se. Yle X:n lisäsi kotimaisen musiikin määrää, mikä on tietysti ihan positiivista. Jep, kyllä, mutta sillä sit kun vaikka oli niinku läppä vaikka oma ohjelma osalta, sit kun tavallaan olisi pitänyt tehdä sitä, sit oli vaan sillä, että lähetelkää biisejä, ja sit oli vähän, nää on kaikki paskaa, tiiotsä, että ei vaan pysty, et, takas britteihin. Niin Suomessakin, jotain Suomessa on hyviä niin kuin drum and bass ja junkkajuttuja, tämmöisiä kyllä tulee kyllä. Suomesta jonkin verran, just infektoja ja näitä tämmöisiä, niin kuin, ja Kyllä. Mä en tiedä, miten toi baseline, onko sen tuottamiseen vielä kukaan niin kuin Suomessa? No, on tosi jotain junnuja, kyllä. Silleen, tässä tehdään pohjaduunia. En mäkään ole silleen, niin kuin mä mietin sitä asiaa, että mitä tavallaan, jos tulee toi radio puheeksi täällä, niin silleen, että ei mulla ole mitään muuta lähtökohtaa sen tekemiselle kuin just vaan se, että jos mä en olisi soittaa niitä jotain juttuja siellä, niin mä veikkaan, että ne ei ikin soisi siellä. Ja sillä mä muistan, että silloin kun mä aloitin, niin mä mietin aina sitä, kun mä kuuntelin Yle X, vertaisin sitä jokin BBC One Extra. Minkä takia BBC toi vaihtelu on niin saatana iso, että et menee silleen, kaikki genret on edustettu. Ja minkä takia Yle X soi vaan niin nämä isoimmat biisit niin päivästä toiseen. Ja sillä, että siellä kyllä totta kai vaihtui sillä muusapäällikkö shoutout Tapsa niin kuin sillä, että äijä, joka todellakin hiffaa ja ne myös tajus siellä, että meillä on myös kulttuurinen velvoite tavallaan tuoda kaikkea musaa sinne. Ja mulla on vähän semmoinen huijarikompleksi aina siitä meidän ohjelmasta sillä, että kun mä tiedän, että se on vähän semmoista läksyttämistä tavallaan, että kun miettii niitä, ketä ne kuuntelijat on, niin ne on useimmiten niin kuin
en tarkoita mitenkään alentavasti sanoa sitä, mutta silleen niin kuin semmoista niin kuin rekkakuski, traktorikuski, tiedätkö, niin kuin, kun se on ympäri Suomea kuuluva radiokanava, niin että se on vähän semmoista kouluttamista aina siihen juttuihin, mistä ne ei tiedä yhtään mitään. Mutta se varmaan resonoi niin sinnekin. Kyllä joo. Voisin kuvitella, että on ollut varmaan positiivinen yllätys, kuinka hyvin se resonoi kaikki alle. Joo, joo, joo. Ja kyllä must, ja sitten mä toivoisin vaan, että lisää tavallaan sen niin kuin osan niin kuin juttuu, koska silleen kaikki ei ole teknoa tai transea. Niin se on musta ihan kiva, että Yle X on niin kuin panostanut noihin erikoisohjelmiin taas vähän enemmän. Mm-hmm. Kuitenkin ajattelin, että silloin aikoinaan Mafialla, kun oli ihan koko ajan, oli punkillekin oma ohjelma, oli Metalliliitto tietysti legendaarinen ja, mm-hmm. ja oli niin kuin kaikki tanssimusiikkiohjelmat, räppiohjelmat, kaikki tämmöiset. Mm-hmm. Ja sitten oli jonkun aika pitkään, ettei oikein ollut mitään. Mm-hmm. Ehkä tämän nyt jos niin kuin jotain kritisoin, niin minusta tälläkin hetkellä se on ehkä pikkusen, sanotaanko, että siellä on se, että Ronin Rexin tämmöinen niin kuin 128 bpm tasabiittihause musiikkiohjelma, niin kyllähän se tietyllä tavalla on aika, niin kuin, sanoisin, kuitenkin jonkinlaista risteymää tavallaan tuohon niin kuin teidänkin ohjelmaan, koska se on kuitenkin klubimusiikkia aika pitkin jollain tavalla. Sitten siellä on tämä niin kuin, mikä se on, se vaan se joku vaihtoehto musiikin ohjelma, missä tuntuu, Miika, että se soi kaikkea niin kuin rapista rockiin. Kyllä, joo, Miika. Ja sitten on tämä rock show, jossa soi myöskin aika paljon semmoista niin kuin aika mainstream rockia. Eli että esimerkiksi heavy metal ei ole millään tavalla, siis se kunnon pörinä ja pärinä. No monta biisiä viikossa. No en mä ole laskenut, mutta kyllä aina kun mä kuuntelen, niin sieltä jotain, että se Mokoma-haastista tulee. Tiedät, niin, tyyliin. No siis tämähän tulee just siihen, että jos sä pidät Mokomaa hevinä, niin sä oot tietysti taas sitten tämä. Niin. Tämä on niin. Tämmöinen Kanye-kysymys, että Kanyehan siellä, että jos sä pidät Mokomaa hevinä, niin... Mut kyllä, joo, totta kai, vitsi, vitsi. Kyllä niin, kuin totta kai ne supporttaa paljon kanssa, ja mun mielestä sieltä on tullut paljon hyvää musaa, ja silleen, myös tuon rock-ohjelman erityisesti niin kuin silleen, tarve on kyllä ollut silleen, ihan hullu siinä vaiheessa, kun sitä ei ole ollut. Sä luulet, että se on varmaan yksi Ylen, että luulet, että musiikkiohjelmista varmaan kuunnellut. On, joo. Nimeltä Rock Teppovapauden uuden musiikin. Ja kyllä, just joo. Nimenomaan. Joo. En ole sitä ihan niin paljon kuunnellut, että voisin hirveästi tästä mitään yleistyksiä, mutta näin, että esimerkiksi oman korvan, niin se, semmoinen niin äärimmäisempi metalli kuitenkaan hirveästi pärise. Mikä on ehkä ajankuva, että ehkä sitä huonon metallia nyt ei välttämättä radios kannata soittaa. Niin, en mä tiedä. Kyllä mun mielestä, en mä tiedä. Ja kyllä aina kun mä kuuntelen sitä, niin kyllä se heavy soi. Okay. No, ei ehkä punkkii niin paljon. No mutta kuuntelen. Mutta en mä tiedä, eikö se kertoo vaan siitä, että mitä paljon sitä uutta musaa sitten tulee. Niin. Tiedätkö? Et, ja varsinkin... Ja miten paljon sitä ehkä lähetetään sitten sinne radioon? Kuinka paljon on junnuhevareita enää nykyään? No kyllä niitä on yllättävän paljon. Näetkö punkkareita täällä esimerkiksi missään? Koska no, musta tuntuu, että meillä oli nämä huudit hallus silloin. Niin, mutta kyllä sä, kun sä kesällä meet tuohon puistoon tuossa meidän kulmilla, niin kyllä siellä punkkareita. Kyllä kaikki alakulttuurit niin kuin elää, mutta sun täytyy vaan saada mennä niihin paikkoihin. Niin, se on kyllä totta. Sä jos sä meet vaikka jonnekin DRI-keikalle, kun tuossa viime kesänä oli äänivallis, kyllä siellä oli nuoria hevareita. Okay. Siellä on semmoisia 20-vuotiaita jätkiä, tiedätkö, pillifarkuis ja varsilenkkareis ja niin. Pitkät letit ja farkkuliivit, tiedätkö, niin kuin se uniform, se elää. Niin. Mutta että tänä päivänä, kun semmoinen tämä niin sanottu urbaani musiikki, on jännä, että urbaani on kaupunkiympäristö, niin ikään kuin joku heavy metal tai rock olisi yhtään vähemmän urbaania musiikkia kuin se, mikä niin kuin urbaanissa musiikissa määritellään, esimerkiksi käytännössä niin kuin hip-hop ja sen johdannaiset, niin se on jotenkin musta ärsyttävä termi. Siitä on poistunut kaikki kapina siitä musiikista. Se oli, mä luin siitä jonkun semmoisen analyysin siitä, että jos kaikki faijat on soittanut niitä skidejä, tiedätkö, heviä ja rockia ja tälleen näin, niin siinä ei ole sille enää mitään sellaista niin kuin, jotenkin niin, kapinaa. Mutta toisaalta taas mä muistan, kun itse kuollut joskus silloin teininä, tiedätkö, hip-hopparin Raidersin liippis päässä seinien maalaaja, niin kaikki halusi vetää meitä turpaan, koska me oltiin niinku friikkejä ja erilaisia. Ja sitten menee muutama vuosi, niin se onkin niinku ikään kuin se normi, mitä kaikki on. Mutta nykyään ei ole enää silleen, silloin kun mäkin olin junnu, niin oli vielä silleen jotenkin hopparit tai sellaisia leveät kalkani ja just kyllä. Sitä, mistä puhuttiin tuossa alussa, että silleen, että niin kuin pitää olla silleen 100% omistautuminen silleen, että laittaa suoraan letsän päähän ja tällä ja näin, niin nyt kun kaikki kuuntelee rappia, niin sellaista ei ole, mutta sitten myös se, että onhan se niin kuin joku vaikka se emoräppi homma, mitä noi tavallaan edustaa, niin onhan se niin kuin silleen
paljon kapinoivampaa kuin mikään musiikki mun mielestä tähän asti, sillä pelkästään vaikka niinku sen huumeiden käytön niinku, tavallaan normalisoinnin niin, ja naamatatuointi ja kaiken sellaisen ihme wildauksen niinku osalta sillä, että joku... Kyllä se, niinku se tietynlainen rappioromantiikka on viety kyllä ihan huumeiden levelille. Ja just vaikka joku UK-drilli, mikä vahvasti perustuu sillä vaan just nimenomaan sillä niinku gangsteripuuhalle sillä, että okay. Niinku kaikki on linnassa koko ajan ja kaikki kuolee koko ajan sillä, että se purukka ei vaan tunnu pääsevän pois sieltä, niin kuin sieltä hommasta, niin onhan sekin sillä, niin kuin, se on niin paljon villimpää kuin niin, niin. Tavallaan mikään niin, aikaisemmin. Ja nykyään meillä on tämmöisessä ajassa, missä ei sinänsä enää ole semmoisia niin kuin alakulttuureja sillä lailla, että semmoiset alakulttuurien väliset raja-aidat on jotenkin hajonnut, että kun ennen oli just polipunkkarit ja hopparit ja niin päin pois, ei oikein ole enää semmoista. Mm. Siis totta kai on ne pienet semmoiset, niin kuin just puhuttiin, että ne pienet saarekkeet ja linnakkeet on, mutta ne on niin kuin laajemmassa tämmöisessä. Samalla tavalla, että jos samaan aikaan, kun semmoinen yhtenäiskulttuuri on hajonnut, että ei ole enää semmoista ikään kuin tapaa, että kaikki istuu lauantai-iltana saunan jälkeen katsomassa jotain Peteliuksen ja Aake Kalliala hupailua telkkarista, vaan jokainen katsoo, mitä katsoo, mistä katsoo, milloin katsoo. Mikään ei sillä tavalla, ei ole semmoista yhtenäistä musiikkia, ei ole yhtenäistä pukeutumista ja yhtenäistä semmoista viihdekulttuuria enää, vaan jokainen vähän poimii ne omat juttunsa, mikä on tietysti aivan vitun hyvä mun mielestä. Joo, kyllä. Ja sitten musta tuntuu aika paljon sillä, toi Orionhan piti tuosta niinku Yle XL kanssa sellaisen niinku oman jonkun, missä se kysyy, että missä on niinku parikymppiset DJ tavallaan, että mihin ne on hävinnyt ja tälleen. Niin jos miettii vaikka tätä Stadin niinku elektronisen musiikin kenttää, niin eihän sinne ole tullut tavallaan mun ikäluokan jälkeen enää uusia tyyppejä sillä, että se on niinku ollut vaan jotenkin ei ole resonoinut niille ehkä niin vahvasti. Mä tiedän, musta tuntuu, että se on vaan silleen, että silloin kun mäkin olen niin kuin alkanut just silleen niin kuin musiikkia laajemmin kuuntelemaan, niin silloin on ollut kaikki Justice ja kaikki tollaiset, mitkä on tehnyt niin kuin isoja biisejä ja bangeribiisejä ja erottunut ja tälleen näin. Mutta sitten, että mä sanoisin, että konemusiikki tulee kyllä kärsiä tosta hommasta silleen jatkossa. Kyllä, kyllä. Ja nyt jos konemusiikki kärsii tällä hetkellä tietysti niin kuin jo siitä, että klubit on kaikki niin, älä. Ei, kukaan ei jaksa katsoa sun DJ-streamia. Niin. Mutta kyllä mä veikkaan, että se sieltä sitten saattaa olla, että nyt sit kun sun sukupolvi on 30, niin sitten tulee seuraavat pari kyypäiset, jotka taas innostuu sit konemusasta. Niin kyllä, kaikki menee sykleissä aina. Niin. Jep. Niin. Ja se konemusakaan on sekin niin semmoinen iso juttu, että eihän se niinku mihinkään katoa. Ei, se vaan, että kuinka pinnassa se on. Niin, kyllä, kyllä. Mutta siis niinku, et noissa klubeilla vaikka. Aivan. Mutta ei mitään, tiedät, se pitää vaan räppää siihen päälle, niin eiköhän ne junnut sieltä tule. Kyllä, nimenomaan. Kaikkea voi räpätä päälle. Kyllä, nimenomaan. Breakbeatit pyörimään. Hei, kiitos Matti erittäin paljon. Tämä oli todella miellyttävä keskustelutuokio. Puhuimme paljon mielipidepohjasta asiaa. Kyllä, hyvin kiitos. Hyvin vähän faktaa. Niin, nimenomaan. Alkaa ottaa kuin mitään faktaa.